Ei kyllä voisi hienommin aloittaa mun mielestä. Ei, on kyllä aivan loistava klassikko. Vai mitä mieltä meidän studio ihminen on? Ehdottomasti yksi maailman parhaimpia videopelejä kuului sieltä, kyllä. Ja se on edelleenkin, se on ihmeellistä, että se on nimenomaan Game Boylle. Se on niinku silleen niinku alkeellinen alusta, että kyllä. 151 Pokemonia siellä mahdollista saada napattua ja kaikilla uniikit statsit ja... Oliko se 95 vai 96? Koska mä mietin, että oliko se juhlavuosi nyt tänä vuonna vai 96. Eli helmikuussa taisi olla se. Ei, eli siis tämä täytti tänä vuonna 25 vuotta. Joo. Kyllä. Sen takia onkin Red niitä... Red ja Green Japanissa. Niin. Sehän on justiin, että sen takia on justiin tuloskin näin paljon niitä Pokemon-pelejä sitten, kun on sitä Diamond ja Pearl remakeä ja... Tää Arkeus. Arkeusta ja nyt tuli toi New Pokemon Snappi tuli viime kuussa ja... Kyllä Pokemoni voi hyvin ja itse on ruvennut pelaamaan Pokemon Go:ta viime syksynä, että... Ai. Että tässä on kyllä... Vielä aloittaa uusi, se on kuitenkin 2016. Niin, mietin nyt. Kato, mulla on nyt ensimmäistä kertaa Android-puhelin, niin. Millä voi pelata no, sitä. Niin. Vielä ennen kuin päästetään mestari lavalle, niin tällaisena, että itselläni oli 22 vuotta sitten, minulla oli Pokemon Blue. Entä oliko, mikäs Jaakolla oli? Itse asiassa mulla ei ollut sitä. Mun ensimmäinen Pokemon-peli on Pokemon Sapphire Game Boy Advancelle. No niin, olisiko täällä joku toinen? Niin. Että tässä Magiakinnas, mikäs sun historia? No itellä ei ollut silloin lapsena näitä pelejä, että vasta nyt aikuisena on näihin peleihin tutustunut. Että sarja itessä oli kyllä tuttu lapsenakin ihan. Siltä ei päässyt pakoon. Suomessa ei kyllä päässyt pakoon, ei todellakaan. Mutta ollaanko me valmiita täällä näin, sieltä peukkua nostetaan, et eiköhän paineta New Gamea pikkuhiljaa. No, onko se 3, 2, 1, nyt. Yes. Yeah. Aivan mahtavaa. Sieltä tosiaan professori Oukki esittelee meille Pokemonien ihmeellisen maailman. Ja yksikirjaiminen nimi tosiaan, että peli menisi mahdollisimman nopeasti. Sama juttu tullaan tekemään tälle meidän Gary Oakille. Samat nimet. Kyllä. Ja Pokemoneillekin tätä samaa teemaa todennäköisesti noudatetaan. Tosi kyseessähän ei ole Gary Oak eikä Ash Ketchum, vaan ovat kaanonisesti hahmot nimeltä Red ja Blue. Red on tosiaan tämä hahmo, jolla me pelataan. Ja Blue on tämä Oakin pojan, tai niinku... No, lapsenlapsi. Niin, lapsenlapsi. Kyllä. Ja sieltä tosiaan haettiin PC:ltä heti, otettiin yksi potioni taskuun ilmaiseksi. Sieltä löytyy. Ja don't go into the tall grass, kertoo professori Tammi tässä vaiheessa. Kyllä. Ja nyt sitten. Starteri Pokemoni. Ja mikähän se mahtaa olla? Se selviää hyvin pian. Jahka, nämä puheet. RPG-tyyliä kyllä, joo, että tämähän on aivan siis... tyylipuhdasta menuttamista kyllä alusta loppuun. Ja tietenkin ja tämmöistä tiilipohjaista liikkumista. Kyllä. Squirtlehan se on erittäin voimakas starteri. Tässähän tosiaan Bulbasaur ja Squirtle on molemmat semmoisia OK-vahvoja. Niin kuin jos ajattelee näitä salijohtajia ja sitten Charmander on enemmän semmoinen late bloomer, joka sitten pelin lopussa alkaa jyräämään kovempaa. Tämä kilpakumppanihan nappaa sitten tämän vahvemman meitä vastaan aina Pokemon tyyliin ja ensimmäinen taistelu onkin vuorossa. Se on kyllä mukavaa, että siellä ei ole vielä mitään tällaista niinku tyyppiliikettä, että normaaleilla mennään toistaiseksi. Tosiaan tässä nytten ei hakata aina vaan päätä seinään, vaan nimenomaan nytten on olennaista, että hakataan 2 tailwhippiä sinne sisään ja sitten aletaan taklaamaan. No niin, 2, kun se olisi ollut. No. Tyyli vaihtelee siis. Mä olin näkevinä, mä taisin nähdä väärin. Mä luulin, että sä laitoit 2, mutta joo, joka tapauksessa idea on siis tailwhippi, joka vähentää defenseä. Eli no, okay, no tässä pelissä ei ole special ja...
attackia ja defensea vielä erikseen, joten siitä ei tarvita sen. Olisiko ollut parempi RNG, jos Bulbasaur ei olisi käyttänyt Growlia? Kyllä, koska Growl vähentää attackia. Joo. Tietysti kun mahdollisimman nopeasti pitää saada vastustaja kanveesiin, niin se, että jos oma attacki on pikkusen pienempi, niin sitten vaikka laittaakin tailwippiä, niin sitten se kompensoi. Mutta nyt se growlasi taas, joten nyt se vielä yksi ekstra piti saada. Mutta toisaalta se ei sitten taklannut, se olisi voinut nimittäin kuitenkin tappaa, ja sä haluat voittaa tämän, koska tästä saatan ensimmäisen levelin tästä ottelusta. Ja rahaa myös, mitä tarvii. Ja sitä varten justi Poussoni on hyvä olla siellä takataskus, jos meinaa käydä hassusti. Kyllä, varsinkin maratonitilanteessa niin ei kuitenkaan resettiä tai mitään oteta, niin siinä mielessä ihan erittäin tärkeää, että saadaan toi, koska tää nyt tässä vaiheessa voiden vähän spoilata ja kysyä siis sitä, että Skurdleallahan me ei pelata tätä peliä läpi. Ei. Nimenomaan, joten on tärkeää, että Skurdle on mahdollisimman tehokas sen aikaa, kun hän tässä meidän huomassa on. Tässä Skurdlea tullaan kyllä käyttämään koko pelin ajan, mutta ei taisteluihin. Siitä sitten kuitenkin hyvä niin sanottu tää Hidden Machine orja saadaan. Joo, sille menee aika moni. Ja tässäkin taitaa nyt olla just näitä hienouksia, että kun nyt kun, onko tää nyt niin, että kun sun tuli kolme, jos se olisi ollut kaksilevelinen rattata, niin sä et olisi tappanut sitä, oisko? En ole niin hienoja rattia. Joo, mutta siis tässä just niin on, kyllä, siinä on, siinä on tämmösiä hienouksia, että jos pelataan niin kuin, jos pelataan aivan tappiinsa, ja maratoneissahan ei pelata siis aivan tappiinsa, että nyt sitten näistä voi ottaa expa. Anteeksi, oli muuten itse asiassa toisinpäin. Jos tulee liian kova levelinen, niin sä et tapas sitä. Niin päin se meni, koska se on vaikeampaa. Se expa nimittäin hyöty on paljon mitättömämpi kuin se, että kuinka paljon enemmän vuoroja siihen menee. Niin, mulla on tämmönen vapaampi pelailu, että ei ole mikään VR-yritys. Joo, ei, mutta kyllä oikein kunnioitettava estimeitti kuitenkin meillä täällä näin, että reilu pari tuntia, reilu 2,5 tuntia, niin se on aina oikein, se vaatii oikeasti kyllä ihan pelitietoa ja taitoa, että ei todellakaan puhuta mistään löysäilystä. Sehän on tää, justiin tää Pokemonin ensimmäinen sukupolvi, niin se on hauska, kun se on tullut tää Japanissa se tota, green ja red ja sitten tota, niin täällä niinku länsimaissa on se niinku red ja blue ja sit sen lisäksi on yellow. Ja se on japanilainen blue. Joo, ja sitten tota, niin on fire red. Ja Leaf Green on remake. Ja sitten on vielä tämä niin kuin uusin versio, tämä Let's Go Pikachu ja Let's Go Eevee. Periaatteessa tämä on niin kuin kolme eri niin kuin versiota on tästä ekasta sukupolvesta. Käytännössä niin, vähän mitä sen laskee, että käytännössä 4, koska siis tämä Red ja Greenhän on niin kuin ensimmäinen, se on, niin kuin se on niin kuin 1.0 versio. Ja sitten Japanin Blue on se, mistä tehtiin länsimaiden tämä Red ja Blue-versio. Aivan. Siihen se on vähän niin kuin tämmöinen remasteri tai uudelleen julkaisu siinä mielessä, että siinä spritejä ja glitsejä korjattiin aika paljon. Jos haluatte jotain hienoa nähdä, niin menkää katsomaan siis alkuperäisiä Red ja Green spritejä. Siellä on muutamia, muutamia kultaisia klassikoita. Ja mitä tässä tosiaan siis tapahtui niin kuin tarinallisesti oli se, että me käytiin hakemassa Oukin tämmöinen lähetys tuolta Pokemartista, Viridian Citystä. Ja nyt me palautettiin se, ja sitten Oak antaa tässä vaiheessa meille Pokedexit sekä tälle Aalle ja Aalle. Mutta onkos vielä tässä vaiheessa mahdollisuus napata omia Pokemoneja? Ei oo palloja. Ei oo palloja. Mutta hyvin pian on, että tässä ei muuta, että Viridian Citystä lähtien tosiaan nyt, varsinkin kun ollaan saatu vähän rahaa, niin pystytään tosiaan hyvinkin pian todennäköisesti nappaamaan meidän niin sanottu Ultimate Pokemon. Siellä on Akkiiri on jo tuota niin, ehkä tietää mitä Pokemonia käytetään, mutta ei siitä sen enempää. Kyllä, ja tämähän on myös kiinnostava nykyään, että mitkä Pokemonit on hyviä, että jos esim. Taurushan on yksi vahvimpia Gen 1:ssä, mitä vois muuta, jos sen saisi tosi aikaisin pelissä, niin se olisi ihan käsittämättömän hyvä speedrunissa. Joo, no. Se on kyllä aika semmoinen. Ostin yhden kappaleen. Myöhemmissä peleissä sitten käytetään aika paljon manipulaatioita, että saadaan tosi hyvä legendary napattua myöhemmin, koska tarinoissa yleensä mennään legendaryn ohi. Tässä ei ainut legendary, jonka ohi tavallaan mennään. Josköhän koittaa, jos onnistus manipulointi. Jos resettiä painaa. Milloin? Nyt? Joo, voi painaa. Joo.
Ei ole kyllä kovin montaa kertaa onnistunut, mutta jospa se maratonin taika olisi. Tässä nähtiin tietenkin Super Game Boy -hienouksia, että vaihtoi. Aina niin, joskus, joo, painapa se uudesta resetti. Ja sitten piti painaa. Manipulaatiota tässä tosiaan siis yritetään tehdä. Ja se yritetään siis saada tehdä tietyt liikkeet. No, että ei se onnistu. Mutta manipulaatio jos siellä, niin kuten sanoit, niin ei onnistunut, mutta jos olisi onnistunut, niin sieltä olisi ilmestynyt ekasta ruohonpätkästä tai ehkä tokasta, niin olisi tullut meidän haluama Pokemon oikeilla statseilla. Mitenkö tekeekö ne niissä niinku VR-runeissa, niin tekeekö ne tuon manipulaation vai luottaako ne tuuriin? Tekee useitakin. Niitä on monessa paikassa. Mount Moonissa on toinen manipulaatio. Aivan. Ai ja nyt, joo, tässä on nyt, jos Spiro on nopeampi, niin se ei haluaisi päästä karkuun. Can't escape. No niin. Katsotaan, tulisiko sieltä. Ei. Mikähän se on se ilmestymisprosentti? Onko se 30% redissä, se on muutama prosentti bluussa. Joo. Nyt jos tulee väärä versio, niin sit kyllä tuuri on ollut melkoinen. Nyt käy tosi huono tuuri, kun ei tuu enkontereita ollenkaan. Se on, oman kokemuksen mukaan tuntuu aina, kun pelaa Pokemonia, aina silloin, kun haluaisi saada. No niin, sieltä nyt se tuli. Kyllä. Uros, joo, Nidoran. Se on hän. Uros Nidoran on meidän kohde. Ja tosiaan tässähän Redissä ja Bluessa on ristiin näiden tää todennäköisyys. Tässä Naaras Nidoran on paljon harvinaisempi ja jos se olisi tullut, niin olisi ollut kyllä aivan käsittämättömän huono tuuri. Tämä on hyvä tuuri, mutta huono tuuri. Nyt pitäisi jäädä kiinni jäi. Aivan loistavaa. We got a run. Onko sulla silleen, että statseilla ei hirveästi ole väliä, että riittää kunhan se? Niin, mutta siitä vähän statsesta riippuu, miten hyvin tämä nyt menee sitten. Niin, mutta kuitenkin. Mutta jospa se menisi. Joo. Nyt on Squirtle tosiaan tällä hetkellä niin sanotussa Red Barissa, eli tällä hetkellä kuuluu tosiaan aina taistelussa hirveä piippaus. No, kyllä, tässä on kyllä niin legendaariset musiikit tässä. Kyllä, täällä hepakattimaantiellä poikittain. Joo. Ja kuten tuosta nyt nähtiin, niin nyt ruohonpätkiä vältellään aina suht usein, että ei tässä haluta turhaan tapella. Ja tässä Viridianin metsässä on ihan tietty reitti, mitä mennään. Tuossakin väistettiin ottelu. Ja sitten tässä on vaan muutama ruohonpätkä, jossa voi tulla tota villi Pokemon. Jos me nyt nähdään Pokemon villinä, niin siinä kohtaa käy huono tuuri. Hyvältä näyttää. Joo, ja täältähän voi tosiaan, täällähän harvinainen toi Pokemon on Pikachu täällä alkuperäisessä täällä Viridianin metsässä. Siinä on treenerin edessä tosiaan piilotettu potioni. Tässä sitten käyttö heti. Joo. Tätä treeneriä ei sit väistelläkään. Tarvitaan leveleitä Squirtlelle. Joo, se on hyvin tunnettua, että monissa Pokemon-peleissä, myös ensimmäisessä sukupolvessa, niin on ensimmäinen Pokemon-sali on kivisali. Ja myrkkypokemonilla ei aivan hirveän hyvin niitä vastaan taistellakaan. Päästääköhän tää helpolla, ettei tule poisonia. Se on aina. Ei tullut. Loistavaa. Aivan mahtavaa. Nyt tosiaan 8. levelillä saadaan Bubble. Bubble.
Joo, Pokemonissahan niin, jos niin tulee toi, että ne Pokemonit menettää tajuntansa, niin se ei ole mikään semmoinen, että niinku palaisit sinne paikkaan, missä viimeksi tallensit, vaan niin menetät pikkusen rahanaa ja tuota niin, palaat Pokemon Centeriin. Että. Mm. Niin kuin monissa muissa RPG:issä on silleen julmasti, että... Mutta nyt kierretään nämä... Tämä treeneri kaukaa ja mennään suoraan tonne tota Brockia vastaan. Joo. Ja kaikki animen kattoneet tietää viimeistään, että mitä Pokemoneja Brockilla on siellä, että... Siellä on ensimmäisenä Geodude. 12 tasoinen. Joo, ja jotta saataisiin tota, niin meidän Nidoranille leveleitä, niin käytetään se ensin tuossa edessä ja sitten vaihdetaan Squirtle tilalle, niin sitten saadaan noin niinku 50-50 noi experienceit sitten laitettua. Joo, ja Levi olet aivan oikeassa Blue-versiossa, niin mennään Squirtlella ja se on tuota niin. Se on sitten jossakin vaiheessa se oli niinku se version of choice, koska tuota niin sitä ajateltiin, että se on nopein, mutta sen jälkeen keksittiin tää Nidoranin käyttäminen. Joo, ja toi on toi Onyxin ja Squirtlen tämä leveli eroavaisuus on aika iso, ja nyt on kaksi niinku Screechia alla, niin mutta hyvin kävi. Mitä jos olisi tullut tota niin isku, niin olisiko ollut tota niin Squirtlen menoa? Ois saattanut olla. Joo. Se on just nyt kaksi Screechia alla, niin se vähentää tota defenssiä omalla Pokemonilla, niin se, että vaikka kivihyökkäykset ei ole vesityyppiä vastaan tehokkaita, niin siitä huolimatta siinä voi käydä kylmät. Mutta nyt saatiin sitten tota niin Bite. TM. Se on ihanaa tässä First Genissä se, että noi TM on tuolla valikossa silleen, että ne on vaan numeroina, että et tiedä mitä ne on. Tässä on menty paljon eteenpäin kyllä tota näissä käyttäjäystävällisyydessä tässä. Mutta ensimmäinen batchi sieltä otettiin like a boss. Ja nyt vaihdettiin ilmeisestikin, oliko toi kursori silleen, että se pysyy tietyssä hyökkäyksessä. Tai että Pokemon ei kysy, että vaihdatko Pokemonia. Niin, aivan. Se on nyt se sama ykkös Pokemoni. Joo, ei vaiheta enää. Ei enää vaihdella. Toivottavasti ei tarvitse. Niin. Elikkä 8 tasolle pääsi tota niin. Ja Horn Attack on... Mitäs tyyppiä se hyökkäys on? Se on ihan normaali. Ihan normaali. Joo, joo. Kyllä. Se on tosi hyvä normaali hyökkäys. Eli tota niin, se on niinku neutraalia damagea tulee, mutta tota, tosi hyvää semmoista, että... Ja sitä ennen ei oikein ole mitään paikkaa kyllä tällä Nidoranilla. Mm. Mutta se on se syy, miksi on Nidoran, niin Nidoran saa yksi pelin parhaita iskuja käyttöönsä myöhemmin. Mm. Se on sitten erittäin kätevää. Ja monipuolisesti saa niitä iskuja. Kyllä, että tyyppivalintoja on tosi monia, mitä tullaan saamaan. Et ei todellakaan pysytä pelkässä poisonissa tai normaalissa. Mm. Joo, ja siis niin kuin näin yleisesti ottaen niin kuin poison tyypin hyökkäykset, niin tässä First Genissä niin ne ei ole edes mitenkään niin kuin erityisen hyviä. Ainakaan niin kuin oman kokemuksen mukaan, että
että ne on sitten myöhemmin tota, niin on paljon monipuolisempia ollut. Että täällähän on noi, ne psychic-pokemonit on niin kuin ihan dominoi tätä, tätä first geniä, että vaikka ei niitäkään kauhean montaa ole, mutta... Ja sitten yllättävän paljon poison pokemoneja on. Niin. Ja siinä onkin justiin hyvä sitten, jos sulla on psychic pokemoni, niin sillä saakin sviipattua kaikki poisonit ja tuosta nuo vaan. Sehän onkin näissä Pokemon-peleissä, niin se on, että jos sä kasuaalisesti pelaat, niin kyllä sun kannattaa tietää pikkusen, että mikä tota, tyyppi käy mitäkin vastaan. Että kun itse tosiaan sitä, tällä hetkellä sitä Pokemon Go-ta pelaan, niin siellä on tämä tota Pokemonin Battle-liiga on menossa, niin siellä pitää kyllä salaman nopeasti aina keksaista se, että mikäs käy mitä vastaan sitten, että kun niitä reaaliajassa nakutellaan sitten niitä taisteluja, että siinä ei kauheasti vuoroja mietitä. Sitten on tämä Swordsy-tyyppi. Joo, vanha kunnon. Joka on vähän hirvittää kyllä aina. Critical hit. Ja vielä missi perään. Ai. Oi voi. Oliko vielä Gen 1 missi? Oi. Voi olla Potionin paikka kyllä. Kyllä. Gen 1:ssä on tosiaan kaikilla iskuilla yhden suhde 250 jotain mahdollisuus mennä hutiin. Niin. Oi. Mikä on todennäköistä? Missä sulla on save? Ihan tuossa vieressä. Joo. Ihan varalta just tämän takia. Joo, eikö mä vaan varmistin, että... Tässä alussa on just tämä, on semmoinen oikeastaan viimeinen hankala, että tämän jälkeen sitten aika silleen omalla painolla mennään. Mikähän se on se, tota niin, kriittisen iskun todennäköisyys sitten taas. Joo. Että kun tuota niin, tää Gen 1, niin tämähän on vähän rikki, niin kuin justiin noissa niin kuin todennäköisyyksissäkin, että... Kyllä, tää on monessa suhteessa aivan rikki, kyllä. Iskuja, kuten esimerkiksi, mikä, olikohan se agility vai mikä, että nostaa nopeutta, niin se pitäisi puolet nopeammaksi, niin se oikeasti puolittaa sun nopeutta. Niin, se menee hitaammaksi. se ei ihan toimi niin kuin pitäisi. Joo. Äsken kävi, siis alkuun kävi hyvä tuuri tuolla, kun toi rattata missä sekan isku, mutta nyt se sitten tykittää heti jo päälle. Nyt krittas toisaalta meillä, että se on hyvä, että nyt toivottavasti tämän Potionin voimilla selviämme. Shortsi äijästä. Mutta vielähän siinä on. Se on just niinku pelaa tällaista niinku suhteellisen low leveliä, niin hienosti. Yes. Niin se on hauskaa, kun näistä tulee näistä tämmöisistä niinku rivivihollisistakin tulee vähän niinku olisi jotain bosseja. Sitten, että voi tulla semmoiseksi niinku seinäksi sitten. Sitten se on sitten räppiä. Ja siitä saattaakin tulla sitten perää jälkeen. X kertaa. No niin. Ai. Tää on justiinsa tätä ekanssin hienoutta. No niin. Joo, se on kyllä jotenkin itsestä tuntuu siltä, että aina sitten kun on näitä tämmösiä niinku double slappeja ja double kickejä ja tämmösiä, jotka voi osua niinku useamman kerran. Niin. Tai ei double kick taida osua muuta kuin kaksi kertaa, mutta niin just niin tämmösiä, että niin 2-5 kertaa voi tulla se osuma. Niin jotenkin aina tuntuu, että miksi aina silloin kun itse käyttää, niin se on ne kaksi iskua ja sitten vastustajalla on 5. Se on sillä lailla kyllä, että kun ajattelee, että kun tämähän on ihan superlegendaarinen tämä alkuperäinen first geni, mutta se, että tää on hirveässä epätasapainossa sillä lailla, että täällä on niitä niinku tyyppejä, esimerkiksi niinku kummituspokemoneja, niin niitä on ainoastaan 3 koko pelissä, ja ne on kaikki puoliksi poison tyyppiä. Ja sitten ainoastaan 1 lohikäärmetyyppi, vai onko Dragonire, onko se lohikäärmetyyppi? Eikös ne kaikki 3 on? Siis kaikki 3. Joo. Kaikki 3 on, niin. Joo, aivan. Joo, muistin, että jossakin first genissä olisi ollut esimerkiksi Dratini, että se olisi ollut vesityyppiä aluksi, mutta ehkä se on sittenkin lohikäärmettä. Mut silleen, että just tiedät, että lohikäärmeen heikkous on jää ja lohikäärme, niin... Tämä on hirveästi on vaihtoehtoja, että
Tietysti, olikohan, oppiko Gyarados lohikäärmen liikkeitä? Onko tässä edes on? Mitä niin, onko tässä lohikäärmen liikkeitä? Ei tässä ole hirveästi. No niin, siinä taas hyvä esimerkki, että... No. Olikohan, ei Dragon Rage, oliko sitäkään? Dragon Ragehän nähdään Pokemon animessa. Niin, olikohan joku uusi? Joo. Dragon Laser, Dragon Rage, eli lohikäärmesota, kuten tässä... Ai niin, animessa. Tässä haaksirikkojaksossa nähdään, se on aivan loistava. Kyllä. Sehän on nykyään animessa niin, ja vaikka olisi suomiduppi, niin ne käyttää ihan niitä englanninkielisiä nimiä. Ne kyllästy näihin. Joo. Miettii sitä, että... Miettii tälleen nyt vähän aasinsiltana tähän, että kuka sen sanoo. Nyt tälläkin hetkellä aika paljon... Niin kuin julkisuutta saanut näyttelijä Kiti Kokkonen ääni näyttelee Mistiä siinä alkuperäisessä Suomi-dubissa. Niin nykyään sehän on putouksen voittanut. Ja, aivan. Ja, että hyvin on ura urjennut lohikäärmesodasta. Kyllä. Mutta sehän on aivan myös niinku tämmönen niinku muistettava se Pokemon-duppi, että kyllä sitä on tullut Netflixistä vähän katsottua tyttären kanssa, ja semmoinen sukupolvikokemus on kyllä se, että... Se on tosi hyvä duppi, mä tykkään kyllä siitä alkuperäisestä. Kyllä Butterfree-jakso nyt Caterpista tuli mieleen, että sehän on... Joo, ei itku tulee vieläkin. Kuivin silmin ei voi katsoa. Siis ihan valehtelematta en pysty. Joo, ja siis varsinkin se on, että jos katsoo just joku niinku oman tyttären kanssa, niin siinä on niinku... ai, yksi HP jäi. Se on kyllä todella herkkä kohtaus. Joo, ja siis mä en ole vielä tänäkään päivänä siis kattonut loppuun sitä Indigo-liigaa sillä lailla, että niitä kaikkia jaksoja olisin kattonut, että... Mä en ole ikinä kattonut niitä silleen samaan aikaan. Ikkunaan käytännössä. Mä oon ehkä vuosien saatossa saattanut nähdä lopulta ne kaikki. Suomeksihan niitä ei ole kaikkia edes dupattu. Jäi kesken. Niin eikö siinä ole se on sen Indigo-liigan jälkeen tulee tää niinku jatko Orange Islands. Joo, ja sit sen jälkeen vasta mennään sinne. Onko se niinku season 2? Se on käytännössä niinku tämmönen välialue, että saatiin tähän johtoalueeseen vähän enemmän kaulaa sitten. Joo, sehän on sitten siinä vaiheessa, kun tuli Gold ja Silver, niin siinä vaiheessa niin kuin vuosiksi hakattiin kiveen sitten nämä niin kuin Pokemonien nämä, niin kuin luokitukset, että tuli teräs- ja pimeystyypin Pokemonit, ja sitten vasta onko se fifth gen, kun tuli toi Fairy-type vai joku uudes? Kutos. Niin se tuli, siis se on X ja Y-peleihin tuli. Joo. Se oli pikkusen tuli noita lohikäärme-pokemoneja hillitsemään, että... Ja tosiaan nyt napataan ensimmäisestä jaksostakin tuttu Spearow, jotta saataisiin niin sanottu lento-orja. Tiny Bird. Joo, kyllä siellä oli Roxasodas kertoa, että kuudes geni on, milloin tuli keijut, kyllä. Mutta tätä ei itsessään käytetä lento-orjana, että tehdään sitten yksi juttu tuossa vielä pelin aikana. Leech Seed, mikä se olikaan suomeksi? En muista, mutta... Leech Seed, en mä tiedä. Mä en tiedä, oliko tää totta, mutta tämähän on tietenkin tää klassinen läppä, että Bulbasaurilla olisi ollut niin tämmönen siemensyöksyminen hyökkäys, mutta mä en ite muista, että oliko. Ehkä se ihan se on vähän, mun tietääkseni se on vähän semmonen, niinku, mikä se Mandela-efekti, että jengi haluaa uskoa, joo, että siinä kaikki oli. Kaikki muistaa, niin. Että ei vitsi, siinä oli. Niin. Mutta voisiko se olla joku hiilimatosiemen tai joku tällainen? Mutta rihmaisku taisi rihmaisku olla. Rihmaisku oli. Oliko se tuo Vine-Whip? Se on Vine-Whip, kyllä. Mutta niin mitkäs ne on ne Pikatsun liikkeet nykyään, kun sillä on silloin niin kuin... Siellähän Volt Tacklehan on nykyään se legendaarinen Pikatsu-liike, mitä mä olen sattumalta itse asiassa nähnyt just animesta sen kohdan, mikä on, muista millähän kaudella se oli. Se oli jossain myöhemmissä, missä Pikatsun tämä Volt Tacklen opettelu on niin kuin tämmönen ultimaattinen sähkötyypin. Oho, kävipä hyvä tuuri, tuli Klepeiri. Valitettavasti. Ja heti juosti. Heti veke. Siinä olisi saattanut joku yrittää monta taistelua. Ja...
nyt oli tehty laskelmoita, että Clefable-prosentti ei ole kauhean huono. Se on tosi voimakas Pokemon tässä ykkösgenissä myös. Mm. Ja sen saa suht aikaisin, kun se on Mount Moonissa. Ja sen voi kehittää Moonstonella. Mm, kyllä. Ja sehän on myös tämän Nidoranin ehkä se... Oho, nyt tuli toinen tosi hyvä tuuli. Tästä saisi hyvän katsaurian, mutta no... Kun me ollaan vielä täällä yllä, täällä paras on tosi harvinainen täällä yläkerrassa. Iilisiemen! Joo. Joo. Sehän on kans se Iron Tail on se Pikachun tavaramerkki. Jossakin vai onkohan se nykyisinkin? Jossakin vai? Ainakin Sun ja Moon animessa on, koska ne on ne mitä Netflixistä näkee. Niin. Ja sit se, onko se Pokemon Journeys on se, jossa on noita Scorbunia ja näitä Sword ja Shield starttereita jo mukana, niin. Siinä taitaa kans olla Iron Tail. Lassia tosiaan tässä nyt, niin kuin lapsena aina. Kyllä. Mä en halua lähteä tähän, että kuinka vanha Ash on ja niin edelleen. Tää on niin kuollu hevonen. Ja masentava aihe. Mm. Mutta se on paras teoria, että ekassa jaksossa S vaipuu K. ja näkee unta. Se on mun mielestä, se selittää kaikista parhaiten sen, että mitään ei oikeasti tapahdu. Niin. Mm. Joo. Ja se, että miten S voi olla niin huono kouluttaja ja silti pärjätä edes jotenkin. Niin. Mm. Tämä on kyllä se myöhemmin tarina, mutta näissä ekoissa kausissa ei mitään niin kuin sellaista harjoittelua. Se on vaan semmoista päätä seinään tyyliä tunteella. Niin, puhutaan tämmöstä leijuvasta aikajanasta. Ash on 30V, sanoo Mipsumopo. Joo. Pelasin tuossa yhden junamatkan aikana Pokemon Silveria Game Boy Colorilla, jossa on kyllä näyttö hajonnut, niin pitää korjata se, mutta kuitenkin vastaan tuli Shiny Pitchi ennen ensimmäistä Pokepalloa Prof. Elmin avustajalta viimeisellä ruohotiellä. Tää on kans klassikko speedruna, ja on nähnyt esimerkiksi Gen 3:ssa on tää Wally-hahmo, joka nappaa Raltsin, niin sitten Wallylle tulee Shiny Ralts. Oi. Kiitti. Joo. Siellä. Onko Gen 1, se ei oo Shiny? Ei oo Shiny. Joo, se on tullut sitten. Joo, siis mähän oon pelannut Black ja Whiteen asti Pokemonit, ja mä oon nähnyt kaikkien pelikertojeni aikana 0 shinea. Ei yhtä ainutta. Nyt tapahtuu. Mä oon nähnyt Pokemon Go's. Joo, niin kyllä mäkin siinä on oikeissa peleissä en oo nähnyt shinea. Itäkkä. No okei, Gyaradosta ei lasketa. Ei sitä lasketa. Mä just sanoin, että Gyaradosta ei lasketa. Joo. Joka tavallaan osoittaa siinä pelissä, että tämmönen mekaniikka on olemassa. Elikkä Water Gun opetetaan. Elikkä nyt on poison tyyppi Pokemon, jolla on vesiliike. Mm. Sehän on niinku vesipyssy. Mm. Kuten animestakin muistamme. Mutta joo, se Pokemon Go:ssa se shiny taajuus on ehkä pikkusen ehkä rikkinäinenkin, koska siellä on ne eventit, niin niistä on niitä. Varsinkin justiin tää, jos on joku community day, nyt oliko Giblen community day, niin mä sain 9 shinea, kun vaan heittelin palloja menemään, niin sitten niitä heittelee roskiin niitä shineja sieltä, että no niin. Ja huonot statsit. Niin, nimenomaan justiin tää. Kyllä. Tämähän on kovempi äijä kuin Brokki. 2 Geodudea ja Oniksi. Mutta hävis kyllä vähän tehokkaammin. Roksos vaan kertoo, että Gen 1 voi olla shineja, mutta ne saa selville vasta, kun ne tradettaa Silveriin kautta Goldiin. Mä luulin, että se ei ole totta. Mä luulin, että tässä pelissä ei voi, niin kuin se, koska se on niin. Se ID, mikä niillä pokee. Mä luulin, että se ei ole mahdollista tässä pelissä. Mäkin on luullut. Mä oon löytänyt shiny Latioksen ja sitten parin boksin edestä random shineja. Toki saattaa ollakin juuri näin, että jos siirtää pelistä toiseen. Mutta se sitten taas on ihan oma juttunsa. Tämähän on niin kuin, että miten... Siitähän tuli ihan 3DSlle tää juttukin, että miten voi siirrellä näitä Pokebank. Ja sit siihen tuli se tuki, että jos sulla on se latausversio näistä Redistä ja Bluesta, niin pystyy siirtelemään, koska sehän on aikamoinen urakka. Jos haluaisit siirtää tästä pelistä vaikka Mevin
johonkin myöhempään peliin, niin olisi aikamoinen homma. Joo. Ja sehän on legendaarinen päivä Helsingissä. Legendaarinen sateinen päivä Helsingissä, kun sai jonottaa tennispalatsissa. Että saa oman mevin. Oi että. Mulla ei ole meviä ollut koskaan missään, paitsi Pokemon Go:ssa, koska sen sai siitä Special Researchista. Kyllä. Mevi eli Mew. Kyllä. Tosiaan, niin se on kyllä legendaarista kamaa. Rakettiryhmä. Ensimmäistä kertaa kohtaamme. Pokemon animessakin laudetaan, että 150 ainakin niitä on, eikä niin. 151. Niin, niin. Mevihän on vähän tämmönen. Joo. Myöhemmin sitten. No se oli elokuvanhan se silloin, joka myöskin oli, tuli itse, eli ensimmäinen elokuva, mikä ikinä näin tennispalatsissa. Niin ai. Se oli aika huikea elämys kyllä silloin vuonna 2000. Mähän en ole siis edes nähnyt sitä tota ekaa Pokemon elokuvaa, että mikähän se oli. Se oli tässä justiin katsottiin, tota niin, tai katsoin toisella silmällä, kun tyttäreni katsoi Netflixistä tämän tota niin. Mikäs siinä oli joku tämmönen tota niin niin ton Czech, mikä se on, Czech Romeo, eikö mikä se on se? Siis joo, mikä sen nimi, mä tiedän itekin tämän. Ei, nyt tulee. Nyt jysähtää. Kyllä. Oh yeah. Nidoking on king. On kyllä siis todellinen viidakon kuningas. Joo. Ja siis tässä vaiheessa peliä tosiaan niin third niin kuin viimeisen kehitysmuodon niin. Statsit on aika kehitysmuodon. Statsit ovat aika kovaa valuuttaa tässä vaiheessa. Leveliäkin kertyy hyvin, kun yhtä Pokemonia käyttää. Ja kohtahan me päästään ylistämään Helixiä. Kyllä. Vai päästäänkö? Mä en muista, onko se Dome vai Helix, joka tässä on edessä. Helix. Kyllä. No niin, ylistä Helixiä kyllä. Joo, muistajat muistaa. Kaikki tota niin. Taitaa valita Helix fossiili kyllä, jos tota niin. Tämän valinnan tekee. Sehän on se Mahdrybreadin niitten tota Pokemon videoitten se ikuinen vitsi on se, että tota niin tässä matkalla Mount Moonilla niin otin Helix fossiilin, koska tuota, jos en kerro, että minkä ottaisin, niin te kaikki kysyisitte sitä kumminkin, että kumman otit. Tuossa on muuten virhe. Koffingin spriteissä on virhe. Se on tosiaan alla se pääkallo. Niin tässä se on alla. Toi on sama. Toi on vielä Redissä ja Greedissäkin sama spriteissä. Kaikkia spritejä ei muutettu tähän, mutta suurin osa kyllä. Yellowissa taittaa sitten olla kaikki nykymukaiset. Joo, ja Yellowhan oli nimenomaan vähän tähän animeen viitaten sitten tämmönen lisäri, että siinä se Pikachu tulee, vaikka ei nyt Äsketsun tarina sinänsä olekaan, niin sitten rakettiryhmä Jesse ja James hahmot ei kuitenkaan tuolla nimellä, mutta ovat selvästi kuitenkin nämä samat hahmot. Mutta sitten kysymys, että tietääkö mikä se Pokemon Shinin idea on, vai onko siinä joku niinku idea? Onko ne jotenkin parempia kuin tavalliset? Ei oo. Se on vaan vähän sama kuin, että tekee Collector's Edition, jonka pinta kiiltää. Se on pakko saada. Itse en shiny Pokemonista välitä hevon humppaan. Eikä niistä sen enempää minun puolesta. Varsinkin kun tässä peleissä ei shineja oo, niin ei hirveesti oo silleen niinku... Ei ois jännitystä, että tuleeko niitä tai jotain. Sitten napataan täältä piilossa oleva harvinainen herkku. Elikkä rare candy, jolla saa siis yhden levelin annettua. Ja se on varsinkin sitten, kun on niin korkeilla leveleillä, niin ne on kyllä tosi arvokkaita, kun kestäis muuten aivan hirveesti se leveleitten kerääminen. Että. Sitten tuleekin ensimmäinen Gary motherfucking Oates-ottelu. Elikkä sen takia tallennettiin. Joo. Rival battle ja niitähän on aina. Ja nukettisilta tosiaan alkaa tästä näin. Tässä on tosi monta ottelua peräkkäin ja sieltähän Pidgeot on jo repässy itelleen. Ja
tasassa on, on tota niin, levelit, että se, että vaikka onkin tommonen niinku kolmoskehitysmuodon Pokemoni, niin ei se sitä sano, että nämä mitään sviippejä on nämä kuitenkaan, että tuo aina kismittää jotenkin, kun jää tommonen pikku liru. Se on ihan hukkaa aika. Krittas vielä sika. Aivan huijausta. On. Katoitko sä millaiset statsit sä sait tällä? Vähän vilkasin. Niin, että minkälaiset pohjat. Defenssiä ei tainnut kovin hyvää olla, mutta muuten ihan. No, save korjaa ne virheet sitten. Mutta kyllä tässä nyt vähän saa sviippailla kuitenkin. Hieno kritti. Ja kyllä tässä Nidokingillä kyllä... Kyllä tässä tullaan. Nidokingillä kyllä sviipataan, jos ei aivan törkyhuono ättäkki ole tullut. Tässähän tosiaan aikaisemmin mainitsin, että tässähän on vain special statti, mikä vaikuttaa sekä special hyökkäyksiin ja defenseen. Mutta onkos Nidokingi tota niin, niin, tässä Thirstgenissä, niin onko se Poison ja Ground? Joo, on. Eli se on alusta lähtien on se, että... Kyllä siis... on niitä puolet ja puolet on kyllä. Joo. Ne on just mielenkiintoisia nämä tota niin, niin, kun on tupla tota niin, tyyppiä, niin sitten voi olla niin kuin nelinkertainen defenssi johonkin tiettyyn tyyppiin. Tai nelinkertainen heikkous. Tai nelinkertainen heikkous, se on totta. Sitä Nidokingilläkin kyllä vähän on, koska se poisoni on vähän ikävä. Se on noita mediotyyppejä vastaan pahat. Mutta niin, en tiedä, ei kai Poison Ground-tyypillä ole nelinkertaista heikkoutta. Ei. Joo, että se on ei vaan se. Justiin sitten tota vesi ja, paitsi että, niin, vesi ja sitten psychic. Ja fightingi on kanssa groundia, eikö se? Ja jää, eikö se? Jää on ainakin jää. Groundia. Ei vesi ole mun mielestä groundia vasta, se on aivan niin kuin olisi. Mitenkö se tuo... Niin, oispa se 20 vuotta sitten lehti, missä on semmoinen niin, taulu. Niin, kyllä. Joo, siis puhelimesta katsoa, niin se on tylsää. Ois pitänyt ottaa se lehti mukaan saamaan. Joo, eikö siinä ohjekirjassakin ole niin. Se taulu? On siinäkin se taulu, kun joo, mutta se on hurja se. No joo, se on siis... Onko se pelimestari vai minkä, niinku tää saman mestari? Joo, mulla taitaa olla se kotona se. Mullakin on. Joo. Se on kova. Ja siinä on niinkun... Just siis... Aina välillä pitää vieläkin kaivaa joku semmonen type chartti esille, koska ei niitä voi muistaa. Siinä tosiaan vastine, elikkä Naaras Nidoran, josta tulisi sitten Nidoqueen. Joo. Se oli ennen kuin Pokemoneilla oli sukupuolia, niin oli Nidorani sitten tota niin, josta oli tota Uros ja Naaras. Onko itse asiassa muissa? Eihän näissä muissa ole missään eroteltu, että Naaras ja missä. Ainakaan siinä nimessä on ei se nimessä, merkki. Ei nimessä ole, joo. Mutta nyt tietysti sitten myöhemmin on. Niissä voi olla. Mekaniikka kyllä tuli heti niin. Jo toisessa genissä, kun tuli tää kyllä. Jalostus. Sitten on näitä, että joissa on pikkusen erilaisia niin kuin ulkonäköjä, vaikka ne muuten... taitaa olla aika samanlaista, että... Ja kakkosgenissä on se reilu, että naarailla on huonommat statit. kiitos Pokemon Company ja Game Freak. Ei, mutta se on oikeasti Goldissa Silverissä, jos starteri on naaras, niin resetti suoraan. Niin, kyllä. Se on, sen tietää siitä kyllä. Joo, mutta sitten just näissä myöhemmissä on sillä lailla, että on tota niin just näitä peurapokemoneja, jotka sitten kun ne kehittyy, niin niillä on joku sellaiset kunnon hirven sarvet tai sitten semmoiset pikkuporon sarvet. Ja sitten on toi Litleo, josta tulee toi Pyroar, niin siinäkin on sitten joko leijonaharja tai sitten se on semmoinen naarasleijona. Mä en itse asiassa tiennyt tuota. Joo. Tää on niin paljon muutakaan kyllä Pokemoniin enää perehtynyt. Tää on niinku se ykkösjuttu kyllä tää ekat kaksi geniä ja sitten vähän lösähti kyllä. Se oli se Game Boy Advance. Nimen tästä monesti puhuttu, että mikä siinä, että se Gen 3 lösähti aika kovasti. Niin se on aika paljon siis se, että koska kaikilla oli Game Boy Color. Mutta kaikilla ei todellakaan ollut Game Boy Advance. Joo, se on varmaan itsellään se, että kun se on eka Pokemon, niin se third geni mitä pelasi, niin itse tykkää hirveästi siitä kyllä. Se on ihan hyvä geni kyllä, ei siinä.
Mutta siinä on ehkä justiin se, että kun se on se Hoenn region, niin se on niin vesipainotteinen, että siellä on niin hirveästi sitten just niitä vesipokemoneja. Että... Mutta se on just, kun siinä on sitä sukeltelua sun muuta, niin se oli aika pitkälle se meni. Ja sitten siitä tultiin, niin. tultiin taas taaksepäin, koska niitä peruttiin tosi paljon. Joo, ja siis se oli tosi rasittavaa sitten loppuajasta, kun niitä hidden machineja oli niin paljon, että joutui olla kaksi niin kuin Hoenn-slaveä ihan vaan, niin kuin, että sai käytettyä niitä liikkeitä. Ei saanut sellaista fullitiimiä. Myöhemminhän tääkin on sit korjattu, että ei tarvii noita HM-iä. Ainakin muistaakseni jossain oli, että niitä HM-iä ei enää tarvii sitten. Joo, niin se taitaa olla, että... Tai jotenkin. Siinä on... Nyt tuntuu, että puhuin ihan läpi ja päähän. Se on siis Black... Ainakin, siis kun mä en oo pelannut siis Y-tä ja X-ää, niin Blackissa ja Whiteissa niin on vielä se, että pitää olla HM-slave, mutta tota niin... En tiedä, miten nämä on nämä niinku pääsarjan pelit, mutta esimerkiksi... On se vielä X:ssä ja Y:ssäkin. Joo. Missä X:ssä ja Y:ssä siinä on se alkulintu. Joo. Eli se on tulilintu siinä pelissä, niin se on paras HM-slave siinä pelissä. Se saa suurimman osan niistä. Joo. Joo. Olisiko ollut Sun & Moonissa? Tai sitten se mä muistan väärin, se on vaan siinä oli jotain muita tämmösiä ekstra herkkuja, joihin ei tarvinnut jotain Pokemonia. Joo. Sen mä tiedän, että Let's Go Pikatsussa ja EV:ssä ei tarvitse olla HM-slaveä. Pikatsu oppii ne kaikki liikkeet. Kätevää. Joo. Ja Pikatsu oppii lentämään. Kyllä, joo. Se menee semmoisella ilmapallomasiinalla, lentää taivaisiin. Ja Pikatsu oppii myös Flying-tyypin liikkeen ja Water-tyypin liikkeen siinä. Niin, eikös siinä joku surffi-minipeli ainakin? Joo, niin on muuten. Jelossa on jotain surffaava Pikachu. Mutta ei se taida pelissä ihan surffata sitten. Niin, surffaava Pikachu kuitenkin. Joo, mutta ja ilmapallolla lentävä myös. Niin, taitaa. Mutta se on nimenomaan sitten se vesiliike, mikä se on, splishy splash. Niin se on sellainen, että se tota niin, justi menee jollakin tota niin lainelaudalla sitten ja puh, sinne vastustajan päälle. Se on hieno. Ja sitten silloin Zippy Zap on sitten taas tämmönen aina krittaava liike. Mites toi Bibbidi Bobbidi? Niin. No niin, hyviä nuo nimet kyllä. Ja kuten tässä nyt ollaan nähty, niin aika monta taistelua putkeen, että expaa tulee hyvin, mutta aika pitää tosiaan tonne Billin talolle päästä. Toisin kuin animessa, niin siitä, tässä Bill ei ole majakassa vaan, eikä merenrannalla, vaan se on tuolla sen omassa talossa jumissa. Ja Billhän on tosiaan kehittänyt tän PC-systeemin, mitä Pokémon-maailmassa käytetään. Joo, täällä on Roxasin suosikki on Pokémon Black and White. Tää pelit on pelannut Redistä Sordiin asti. XY oli mun eka Pokémon-peli, joten nostalgialla ei ole vaikutusta tähän mielipiteeseen. Itse tykkään Crystal. Crystal on suosikki. Se on just, että kun tosi monille se Gold ja Silver on niin kuin paras just sen takia, koska siinä niin kuin oikeasti kehitettiin niin kuin semmoiseksi suurimmat tämmöiset niin kuin se muistuttaa jo aika paljon niin kuin modernimpaa verrattuna Redi ja Blue. Ei ole kyllä niin kuin pelillisesti, niin kuin, että jos haluaa koko Dexin kerätä, niin se on yksi veemäisimpiä. Niin huonolla tavalla vaikea Dexi kyllä tehdä. Siinä mielessä ei ole kyllä parhaimmasta päästä. Mutta siinä on kyllä niin kuin, sitten jo jos vertaa tähänkin, niin sitä sisältöä on ihan törkiästi. Sepä se, että... Siinä on niin kuin molemmat alueet ja sitten justiin tämä, että Pokemoneja on se 251 vai kuinka paljon se 250, niitä tuli tasan 100 lisää. Joo. Kyllä. Niin. Machop tosiaan on tappelupokemon, vaikka se monet kun olettaa, että se on niinku kivi, koska se on toi, mutta ei sillä ole Water Gun heikkoutta tosiaan. Näillä on näillä tota niin haikkereilla, näillä vuorikiipeilijällä, näillä niillä monesti justiin on aina tota Machoppi ja Geoduuni. Sieltä otetaan tuijotusveke ja otetaan Rassip Treevit päälle nytten, niin se on aivan uskomaton liike kyllä. Ja nythän meillä on siis vesi, myrkky ja normaalityypin hyökkäyksiä. Että. Poison Stingikin lähtee vaihtoon tosta, että se on lähinnä sitä varten, että jos tulee
jos jää yksi HP, niin sitten se pumpataan sillä, sillä niin, kuolioiksi. Se on vähän niin kuin taklen vastine tässä. Se on just niin, kun niitä on rajallisesti noita käyttökertoja sitten niillä liikkeillä, niin se, että jos joutuu yhdellä Pokemonilla mennä kaikki taistelut, niin kyllähän ne vähin käy. Kyllä. Toihan oli toi, just toi Pokemon Black and White, niin se oli vähän niin kuin semmoinen, no joku ajattelee, että se on vähän niin kuin semmoinen soft rebootti, että siinä, siinä ei ole, ennen kuin sä pääset sen pelin läpi, niin siinä ei ole mitään niin kuin aikaisempien genien Pokemoneja. Että... Onko? Joo, kyllä. Trashi näyttää voimansa. Ai että. Nyt, että... Tuleeko vielä, lähtekö vielä kolmas vaihto? Kyllä vai. Oliko se tuossa Trashis, niin siinä oli, oliko siinä joku niinku varjopuoli? Tulee Konfuse, just. Kun se loppuu. Joo. Konfutse. Mä vihaan sitä Konfusea kyllä niinku kaikista eniten näistä status-ailmenteista, koska tota niin, niin, se on niin, se on niin ärsyttävää, kun niinku monta kertaa putkeen on, että it hurt itself in its confusion. Joo. Kyllä. Se on aika hurja. Akkiiri tykkää Emeraldista kaikista eniten. Joo, se onkin justiin tämä jännä juttu, että kun ne oli niissä tota, niin, niin, neljäs ensimmäisessä genissä, niin oli tämä just, että sieltä tuli sitten tämä niin kuin kolmas versio sitten niitä pelistä, joka oli vähän niin kuin yhdistelmä kumpaakin, että pikkusen vaikeutettu ja pikkusen vielä niin kuin virtaviivaistettu. Että... Legendaruja. Voi on, niin siinä yhdistetään just, että legendaria voi molempia saada helpommin. Kyllä. Tai sitten se voi olla tarinallisesti erilaisen. Siellä on niinku, on Kristall ja Emerald ja sitten toi Platinummi. Sitten tosiaan pako letkulla mennään. Mennään takaisin tänne, ettei tarvitse käppäillä. Sitten hiilataan tosiaan Pokemon Centerissä. Siinä tässä vaiheessa näistä reunuksistakin voitte nähdä, nämähän on tosiaan Super Game Boyn tämmönen erikoisuus, jotka voi nähdä myös, jos pelattaisiin Nintendo 64:n Pokemon Stadiumin kautta. Siitä löytyy se Game Boy Tower, missä voi pelata nimenomaan Red, Blue ja Yellowta, ja sitten Goldissa ja Silverissä voi pelata myös Goldia ja Silver, tai tässä siis Pokemon Stadium 2:ssa. Voi pelata Goldia ja Silveria tietääkseni. Mä en ole itse sitä ikinä tehnyt. Ne on kuitenkin sit Colorin pelejä. Tää on nurmi Game Boy. Ja siihenhän tarvii tosiaan sen adapteri ohjainpalikan, mikä tuli sitten Pokemon Stadiumin mukana. No, Roxas on samaa mieltä, että Emerald on hyvä peli. Että tota, niin, niin, tykkään kaikista paitsi Sword and Shield ja Let's Go-peleistä, koska ne on niin laiskaa puuhaa, että huh. Se on, siis se on perheen pienimmän kanssa Let's Go Pikachu pelaaminen, niin se on oikeasti aika hauskaa, just sen takia, kun se on niin helppo. Ja siinä on se, että jos otat itselle oman Joy-Conin, niin sä saat siihen niinku semmoisen apukaverin, jolla sä pystyt niinku ohjaamaan periaatteessa, että tuut tänne. Ja sitten sulla on siinä taisteluskin on toinen Pokemoni niinku yhtä vastaan, sitten saa yhdessä taistella, niin se on kyllä aika hauska. Roksasia kaduttaa, kun maksoi 60 € siitä Let's Go-sta. Onhan se ihan mukava rentopeli. Se on tehty Go. Niin, nimenomaan joo. Se nimen perusteellakin voi siinä päätellä. Siinä se heittomekaniikka on aivan sama ja sit justiin siinä on sitä interaktiota. Yhdellä kädellä pelataan ja heitellä. Kyllä, joo. Voit rötvätä soffalla ja vaan... Joo, mähän olin aluksi justiin, että mitä kasuaalia tämä oikein on tämä Pokemon Go, että minähän en tätä rupee. Mutta niin, niin. Kyllä se varsinkin justiin, että jos menee sitä Pokemon liikaa pelaamaan, niin on se kyllä aika tekninen sillä lailla, että siellä pärjää, jos ei niin kuin ole oikeasti koko ajan ajatus mukana. Että. Vaikka se on tosi erilaista se mittelö niin kuin tähän tavalliseen niin kuin vuoropohjaiseen. Sitten... Cerulean Cityn misti. Tähti. Kyllä. Katsotaan monella kokeralla. Neljäs sensaatiomainen sisko. Ja sieltä siskoja on vain 3 ja joo. Yksi uiva. Kyllä. Aivan loistava. Mä en ollut ite mikään misti stään pienenä, mutta se oli varmasti monien
tämmönen ykkösihan. No niin, Starmii näytti kyntensä. Misti trollas. Niin kyllä, Misti kuuli, kun mä sanoin, tykännyt siitä lapsena. Mutta monia tämmöisiä niin sanottuja ykkösihastuksia on ollut kyllä aikanaan. Ja edelleenkin Mistin sarjasta poistuminen on karvas tappio ollut faneille. Ja sit sieltä tulee näitä uusia Burnia lisää koko ajan. Aina vähintään joka toisella kaudella. Joo, mutta se, mitäs se oli... Mitäs niitä muita? Mei ja sitten on Dawn. Siinähän se olikin. Nee. Kyllä mä muistan ulkonäöltäni, mutta en nimeltä. Mm. Tästä Black and White kaudella ei ole se pelattava hahmo, naishahmo, toisin kuin taas Mei ja Dawn on näitä. Mm. Vaan siinä on se, joka on siinä tarinassa mukana kuitenkin jotenkin. Se violettihiuksinen mimmi, muistaakseni. Joo. Se on sen kauden naishahmo. Mutta mä en muista, että oliko tota niin, se oli varmaan siinä Pokemon Journeys, siinä joka on niinku sivua tätä Swordia Shieldia, niin siinähän on semmonen oikein nostalgiajakso, missä mennään käymään tota niin Viridianin metsässä ja sinne tulee Brokki ja Misti sitten, että... Joo. Kyllä, Misti saatiin. Onko nyt putousmerkki? Kyllä, Cascade Band. Ja nyt pystytään leikkaamista käyttämään. Tässä vaiheessa on hyvä mainostaa ehkä sitä, että tämä pelihän on tosiaan värien ympärillä toimiva. Että täällä ollaan Ceruleanissa, joka on tosiaan sinisen sävy, niin tällä hetkellä tämä pelihän muuttaa väriä sitten sen mukaan vähän. Että missä ollaan. Ja Viridian on... Tai Gameboylehän tämä alunperin on. Vihreä. Gameboylehän tämä alun perin on, niin se paletti oli vähän yksinkertaisempi tämmönen. Joo. Kato, sieltä tuli. No niin. Oi. Mutta ehkä pidetään värittää. Tai pikku voisi sanoa, että monokromaattinen. Niin. Tässä on sitten, on tämäkin tällä hetkellä monokromaattinen, mutta tässä on kuitenkin se, että taisteluissahan Pokemonien värit voi olla eri. Se on ihan Super Gameboyn ominaisuus. Pystyy niinku vaihtamaan kesken, kun se on semmoisia blokeissa kuitenkin ne Pokemonit, niin pystytään vaihtamaan. Tuossa talossa oli tosiaan käynyt rakettiryhmäjengiä rosvoilemassa. Sitä ei nyt selitetty, mutta eipä siinä nyt sen kummempia. Sittenhän... Se oli otettu mukaan animeen, se rötöstely. Kyllä. Siinä oli konstaapeli... Jenny, joo. Mutta täällä ja, on... Useampi Jenny. Ja sitten useampi Jenny. Hoitaja Joy. Kukas? Niin, Hoitaja Joy. Ai että. Ja Brokki aina. Ja se on hauskoja hahmoja siinä animessa. Nämä, mun mielestä nämä Jennyt ja Joyt aina. Mm. Mutta Roxas sanoo, että siis että Pokemon Go on teorisoitu, että se olisi mitä Red ja Blue, niin kuin Safari on ennen Pokemon sotaa, jota... Luutnantti Surge vihjaa sitten. Voi. Mitä se on? Red ja Blue, mitä? Edeltäjä. Niin, että se olisi niin ennen sitä Pokemon-sotaa. Niin, ja tässä on siis synkkää. Miksi kenelläkään ei ole isää? Joo, just näin. Ja pelkkiä lapsia ja vanhuksia. Lapsia, vanhuksia ja äitejä. Kyllä. Koska miehet on kuollut sodassa. Paitsi Surge. Ja käytä painoasi, Raichu, tietenkin. siis top 1 Pokemon, nimenomaan Surgen Raichu. Ai että. Ja itse asiassa siinä nostalgiajaksossa taisteltiin uudestaan sitä samaa Raichua vastaan. Nyt pitää mennä kyllä kattoon. Joo. Oikeesti. Onko se Netflixissä? On. Noniin, ai että. kyllä, siis... Toivottavasti se ei ole hoikistunut niin kuin 20 vuoden aikana. Joo. Hyvä chunkster pitää olla. Tai big chungus niin sanotusti. Niin, mitä Black and Whiteissa palkinnoksi saini level 100 Haxorus, kun olet saanut kaikki siitä pelistä saatavat Pokemonit. Haxorus? Mikä? Vai mikä se? Eikö se ole? Mikä siellä on? Haxorus. Haxorus. Hyvä nimi, Haxorus. Se on se kirvespää Pokemon, eikö se ole? Se hirveä dinosaurus. Joo. Sehän on Hax. Hax, niin. Ja nyt on Vermilion Cityssä tosiaan. Joo. Tää oli, mä muistan, se on hyvä, kun täällä saa vähän horista animestakin sivuista, niin muistan, että siinä animessa tää tuntui ihan sairaan pitkältä ennen kuin nää päästäneet. Sairaan pitkä väli, kyllä. Koska tässä välissä tulee Cerulean City ja Vermilion City välissä Ashaa
Squirtle, Bulbasaur ja Charmander ja sitten kaikkea muuta seikkailua siinä välissä. Sitten SS Annelle. Ja... Tää ei onneksi uppoa tässä. Joo. Tai en mä tiedä uppoakseen, mutta me ei olla kyydissä. Ei olla näkemässä. Ei olla kyydissä. Lohikäärmesota tulee, niin... se on just se lohikäärmesota, mikä vei kaikki miehetkin. Kyllä. Merimiehet. Ai että. Tässähän toinen erittäin... Siis tästä pelistä löytyy monia synkkiä, niin kuin tämmöisiä yksityiskohtia. Mm. On se, että... Pitäisikö meidän säästää se sinne... säästetään ehkä sinne äästessä, mutta jotain mitä tässä tapahtuu, niin siihen ehkä tavallaan palataan myöhemmin. Kyllä. Tatumi muisti Raichu Megatalli. Onko se Heavy Slam? Oisko? Eikö, se on Mega Punch. Mega Punch? Se huita sen niin, naamaa. Niin. Sitten se on toi... Se on body, sitten Body Slam on, se käytä painoasi. Oh yeah. Niin. Se mä oon ihan tallentanut, kun mä löysin aikoinaan netistä, joku oli löytänyt niin sen animaattorin nää raaka laput siitä, kun on tehty se Body Slam, niin se on hyvä kyllä Ai että. Tehty giffi siitä, se on oikein laatu sisältöä kyllä animaattorin vauhdissa. Kadabra, no niin, Abra on kehittynyt. Tähän tulee tosiaan tosi aika nopeesti. Ai jäi konfusio on. Mitäs sieltä tulee? Kritti tuli. Roxas sanoi, että teorisoitu, että se syy siihen suuren Pokemon-sodan alkuun oli ne karkit, että kun on, lähetetään niitä Pokemoneja sille professori Oakille, niin ne menee lihamyllyyn ja tulee karkkina takaisin. Siitä lähti se sota. Ai että, komia Ivysaur kahdella jalalla tässä pelissä. Ah. Ivysaur on, mä tykkään siitä, kun Smashissa on Ivysaur, se on tosi aliarvostettu mun mielestä. Sitten Venusaur on semmonen kunnon jötkö, niin sillekin faninsa kyllä löytyy. Molemmat on Pokemon Go liigassa niitä käytetään. Kyllä, nämä nimenomaan Charmeleon Ivysaur ja toi, älkää sanoko, Vartortle, niin on tosi niinku... Ylipäätään aliedustettuja niin, kyllä on animessa, että animessa ei Vartortle ja muistaakseni nähdä ollenkaan. Mm. Charmeleonkin on hyvin vähän aikaa Ashille. Ja siis Bulbasaur ja Squirtlehan ei kehity, mutta kehity ikinä. Sehän on hyvä justiin näissä niinku Pokemonien kehitysmuodoissa, niin se on niin hauskaa, kun ne on ne ensimmäiset muodot, niin ne on aina semmosia ybersöpöjä, semmosia niinku pieniä ja näin. Sit kun ne on isoja, niin aivan hirveitä mörssäreitä. Justiin joku Littenikin, niinku se on Incineroar on tosi kova Smash-hahmo. Se on kyllä hyvä. Hyvän sairaan kova. Hei, tässä vaiheessa unohtu kysyä, mikä se on lempistartteri? Chattiin lempistartteri hännytä. Nyt! Kunnon sota päälle. Pokemon sota. Joo, nyt lähtee vielä oma Pokemon sota. Kyllä se on. No tässä ykkösessä mä en itse asiassa ole niin... En ole niin voimakkaasti mielipiteytynyt, mutta... Niin joo, eihän ole Professor Oakia Ghost. Joo, se on totta, Oak siinä, mutta... Joo. Lempistartteri ever on Cyndaquil. Siinä on kanssa tosi siisti se Typhlosion, mikä siitä tulee. Mm. Tosi kova. Mä sanoisin melkein Turtwig, koska Torterra on, se on kova. Mut kyllä niitä hyviä starttereita on monia. Mm. Sehän on siis, siinähän Torterrassa on se huono puoli, että tota, niin sillä on huono toi tota, special attack. Ja tota niin, melkein kaikki... Se on tankki. Melkein kaikki tota, ruohotyypin liikkeet on special. Niin, että sun pitäisi niinku tehdä sille, tai niin. Nyt tosiaan vaihdetaan. Se tosiaan, että Spiro lähtee nyt vaihtoon ja tilalle tulee Dux-niminen Farfetch'd. Kuten lapsena sanoi, Farfetch'd. Joo. Ja tosiaan, se on sen takia, että se saa myös cutin, eli leikkurin. Tämähän oli ihan yli hilseen alun perin, tai mikä tää kaat, mitä nämä puut on ja mikä niin. Siellä vähän englannin kielen taito oli vuonna 99 itselläni aika rajallinen vielä, että... Mut päästiin näkemään linkkikaapelitoimintaa, vähän simuloituna. Joo, sehän on, kun itsellä ei ollut Pokemonia, niin pimeinä emulaattoriaikoina niin pelasin toki näitä Pokemon-pelejä, niin ei päässyt oikein kauheasti sitten linkkikaapeli-ilotteluja tekemään, ja sitten myöhemmin
ei ollut ketään kaveria, jolla olisi Pokemonia, niin sitten kun omistin tuota niin Nintendo DS:n ja DS:n ja sitten 3DS:n, niin vaihtelin sitten itteni kanssa niitä Pokemoneja. Kova. Joo. Mutta niin. Sieltä tulee myös Dig, joka menee Squirtlelle. Vielä tulee, sieltä tulee Bubble Beam. Sekin menee Squirtlelle. Onneksi ei. Ei tarvinnut resettaa, kun ei mennyt. Tässä tosiaan teet. Se oli iso muutos, kun teemät ei ollut enää kertakäyttöisiä. Niin, kyllä. Joo. Se on kyllä mukavaa. Ja nyt tosiaan Duxille on annettu leikkuri ja nyt päästään sika ärsyttävään puzzleen. Voiko tätä edes tätä ei voi niin. hyvällä tota, tahdolla edes puzzleksi kutsua. Niin, ei löytynyt vierestä heti. Joo. Ai että, katsotaas mitä käy. Mikähän se nyt mahtoi siirtää. Tää oli lapsena aivan hirveetä. Se pitää löytää se ensimmäinen painike ja sit se on heti jossain siinä viereisessä roskakorissa. Heti perään painike. Ja se pitää löytää heti perään. Niin. Muuten se vaihtaa paikkaa. No niin, nyt on 50-50. Joko voitat tai et. Yeah. No niin, kyllä vähän niinku lotto. Niin. Kyllä. Sitten, 50-50. Nyt sitä läskiraitsua ja vähän äkkiä. Kyllä. Ja siis maailman paras Pokemon kyllä, melkein väikki. Tai ainakin yksi maailman parhaita Pokemoneja. Ja siksi onkin sanottava, että ärsyttääkö, että Pikachu on maskotti? Ärsyttää. Ai niin, onhan siellä Voltorbi vielä kans. Aivan. Erittäin kiva ja hyödyllinen Pokemon. Joo, tää on parasta justiin tälleen näin, että mennään tälleen niinku reteesti matalalla helalla vaan gymbattleen. Toi tosiaan toi skippaa ääniefektejä, toi punainen baari niin sanotusti, niin siitä onhan se Pikachukin, muista sitä. Ei oo quick attack. Niin tota, olen no tässä, niin. Tärkeetä on se, että... Tai siis siinä mitä olin selittämässä, oi kattakaa nyt mikä mötkö. Onko mötkö vai letkö? Ai että! Mahtavaa nähdä toi! It doesn't affect... Ground. Ei tehonnu aahan. Joo, ja siis se on justiin hienoa se, että on olemassa semmosiakin liikkeitä, jotka ei niinku yhtään vaikuta siihen vastustajan Pokemoniin. Että niitä ei oo niin paljon. Hyvin pian taidetaan nähdä juttuja, mihin Pokemoneja, joihin ei vaikuta asiat, kun me todennäköisesti kyllä. Lähdetään seuraavaksi useampan creepypastankin inspiroineeseen alueeseen. Kyllä. Jos tässä nyt ei ihan häränpyllyä tehdä ja lähdetään jonnekin ihan... Koska tässä vaiheessahan peli on tosi avoin, sä voit oikeesti mennä vähän minne vaan. Kyllä. Se ainut, niin... mihin ei pääse nytten, on toi... Toi... Saffroniin ei pääse ihan niinku noin vaan. Muuten kyllä. Sieltä pyörä. Vautseri. Voi. Mitäs nämä meidän lempistarterit oli täällä? Ai niin. Mitä siinä piti tehdä? Että, pitikö sitä limua käydä ostamassa, että sä annat lahjat sitä Saffronin? Vai miten sen... Jotakin juomista, että niin, pääsee sitä varten. Minulla on jano. Pääsee ohi. Niin, eli sit joo, se pitää käydä siellä. Eli pitää Celadoniin pitää niinku päästä sitä. Jotain reittiä pitkin. Roxasin lemppari Charizard. Mipsum voi Snivy. Mikä Snivy oli? Ai eikö niin, possu. Se on... Tulipossu. Ei, se on Tepig. Se on Snivy. On lehtikäärme. Lehtikäärme, niin. Akkirilla Treko. Aika paljon lehtiä. Mä en ite niistä lehtistarttereista harvemmin välitän. Tästä tosiaan pystyy... Laitti pyörä, siis tärkeä. Mistä äskeisestä viisastuneena, niin tosiaan Thunderboltti pistetään nyt. Ai että, se oppii senkin. Sinne lähti Poison Sting, ei kun Hornet. Oi voi. No, mä menen syömään pizzaa tästä. Ei oo vielä Snorlaxia tullu. Ei oo Snorlaxi. Ei tuu vielä hetkeä. Mut kyllähän se nähdään. Joo, kyllä se on pakko, koska se käydään se
pokehuilu käydään hakemaan. Miksi toi naurattaa? Nyt kävi piparit kyllä. Muistan yhden, tähän treenerin on kuollut Wersterillä maailmanennätysruni, kun sillä loppu akku sen Advancesta kesken runin. Ja se käytti sitä ohjaimena, niin se loppu akku, niin se jäi tuohon seisomaan. Se on, että ei voi olla totta. Ai että. Tällä päin, mihin me ollaan nyt menossa, niin täällähän teknisesti, jos se olisi mahdollista, niin on ensimmäinen legendari, jonka ohi mennään. Mutta ei tosiaan, kun ei ole surffia, niin me ei päästä tänne voimalaitokselle, missä toi Artikuno tosiaan tykkää seikkailla. Ai niin, että nähdä mun ilmeitä, kun mulla on tää maski. Hyvä heittää jotain tämmöstä. Vai onko se Zapdos? On, totta kai se on Zapdos. Sä vaan testasit. Mä vaan vähän huilitin. Mä yritin virnuilin tässä itekseni, niin sit tajusin, että ei kukaan nähdä sitä. Joo, Zapdos on siellä. Artikuno on se, jonka ohi me oikeesti tässä runissa tavallaan mennään, joka löytyy tosiaan. Ai mennään. Siis jos... Eiku onks se Moltres, joka on Victorin roadilla? Joo. Noniin. Aivan. Se on Seafoam Islandilla, se on se. Peli tarjoaa mulle pelkkää jätettä nyt kyllä. Joo, Seafoam Islandillahan se on se Artikuno. Tiesittekö muuten, että uno, dos, tres, eli 1, 2, 3 espanjaksi on näissä legendaryppiliittujen nimissä? Ja tiesittekö myös, että jos sanoo Apran nää kehitysvuodet peräkkäin, niin se on abracadabra alakasam. Uskomatonta, että kyllä. Joka päivä oppii uuden asian. Juuri näin. Mitäs näet muita hyviä? Mikä ekans on toisinpäin? Ekans on toisin, se on worm. Joo. Joo. Tai Arbok. Arbok. Boa. Joo. Ai juurikin et. Näin. Just näin. Näinhän se on. Joo, ja pyörällähän tietenkin luonnollisesti pääsee nopeammin kuin kävellen, niin. Mikäs tän luolan nimi oli? Mä en sitä muista. Se Rock Tunnel. Taisi olla Rock Tunnel. Pimeä. Joo, Rock Tunnel, joo. Pimeä paikka. Ei haittaa meitä. On vähän opeteltu. Sitten on Diglett's Cave. On myös vähän semmoinen pienempi, mikä yhdistää. Se oli siellä Vermilionissa. Se yhdistää niin kuin pelin sinne alkupäähän. Pääsee se Viridianin nopeasti. Mutta mitkä on ne tyypit justiin nyt, kun tuli puheeksi tämä, että kun joku hyökkäykset ei teho niinku ollenkaan, niin onko se niin, että poisoni ei tehonnu groundiin, vai tehosko? En muista. Vai ei pitänyt näistä tyypeistä hirveästi puhua. Niin, niin vai, oliko, vai se oli sähkö, mikä ei tehonnu groundiin? Sähkö ei tehonnu, se on ainakin. Ja sit poison ei tehonnu stiiliin, niin se oli. Joo. Näin se on. Tää on siitä nostalgista, että näin mäkin tän lapsena tein. Ei oo, se flash on. Tää on siitä vähän jännä, että se flash on oikeesti vähän outo. Muistaakseni vähän, että mitä sen tässä saa typitettyä. En mä edes muista, missä se on, mutta se ei ihan tossa niinku reitillä oo. Et sitä pitää vähän pitää etsiä, että se... Niin, Roksaksella on lisää sisäpiiritietoa. On se Articuno dos tres, sitten on 3 legendaarista koiraa johtosta, niin ne on 4, 5 ja 6, koska kuviot niitten pääs vissiin. En oo muuten tuota tiennyt. Ja sitten Hohenregionin nämä regitrio, niin niillä on 7, 8, 9, koska ne pisteet niitten naamalla. Niin, ne braille pisteet. Niin. Pistekirjoitus. Registeel, regi ice ja regi rock. Kyllä, regi gigas. Kyllä. Hyväpäs nyt on taas vähän fiksumpi. Joo, mutta kaikkea tuollaista pientä kivaa nippelitietoa. Se on hyvä, että tuossa ylhäällä lukee Red, niin me ei unohdeta, mitä peliä me pelataan. Nimenomaan. Ja tosiaan tää Repel, mikä tän ovi...
ominaisuus on, niin karkottaa Pokemonit, jotka ovat alempilevuisia kuin sinä. Se ei tosiaan karkota kaikkia, mm-hmm. ja sitä voi käyttää siis nimenomaan hyväkseen sen takia. Mutta tässä vaiheessa, kun me ollaan niin ylilevuisia, niin mikään villipokemoneja ei Repellin voimasta juurikaan ikinä tule. Joo, se on siis... Justi, että jos pelata kasuaalistikin, niin yrität tehdä jotakin Victory Roadin jotakin kivipasleja ja tulee joka askeleella tulee random encounteri, niin ei paljon naurata. Että kyllä repelit on, ne on ystäviä. Arvokkaita. Mm. Tässä ei valitettavasti voi. Siellä on muuten Eddien lempi Pokemon ruudulla. Oli. Siis paras Pokemon on eri Pokemon. Toi on Graveler. Joo. Mä muistan sen hetken koulun pihalla, kun mä en muista kuka hitto se oli, mutta oli mulle se, että mikä on paras Pokemon. Tuseen ilme oikeesti sen naamalla, kun mä lankesin siihen. Terveisiä vaan, kuka oletkin. En muista enää. No mutta mikä se oli se paras Pokemon? Selvisikö se ikinä? Niin, seuraava jatkokysymyshän on tosiaan sitten, siellä tuli jo tuota niin, oliko Roksas sanoa, että mikä on niinku lemppari legendaarinen Pokemoni, niin siellä oli Lugia. Lugia on kyllä aika ässä. Mm-hmm. Kyllä, mä oon aina Mew on ollut kyllä jotenkin tosi legendaarinen omassa mielessä, se uhmaa niinku odotuksia. Mm-hmm. Joo, se on kyllä, se on semmonen niinku... Moltres on mun lemppari näistä... tän pelin. Mm. Nykyään varsinkin. Se oli ennen Artekuma. Mitähän niitä muita? Hyviä designeja on Pokemonissa ollut. Varsinkin niin kuin alkupuolella. En mä nyt sano, että siellä lopussa myöhemmin on tullut huonoja. Mutta siis nää kyllä puhuttelee niin kuin nää lapsuuden ajan designit jotenkin paljon enemmän. Että just niin kuin Suikuun on tosi hieno mun mielestä kans. Mm. Joo, ja näin se on just niin tämä First Geni, niin se on jotenkin, kun se on niin kuin sekä niin kuin itselle että sitten niin kuin 20 vuotta siitä eteenpäin, niin ne on niin kuin kaikille semmoisia tuttuja. Ja ne on yleensä aina ne, että jos tulee joku uusi Pokemon-peli, ihan mikä tahansa, niin se alkaa siitä First Genistä. Että meillä on esimerkiksi tällä hetkellä on käytössä hampaittenpesuun se Pokemon Smile kotona, jossa on First Genin Pokemonia ja napataan hampaita harjaamalla. Se on ihan superhyvä Tenaville, että saa motivoitua ne pesemään hampaat. Positiivinen vahvistaminen on kyllä. No niin, päästiin rock-tunnelista ulos. Yes. Ja siinähän se onkin. Nyt kyllä. Meillä on pyörää. Buu. Eli me ei kuulla ollenkaan. Ei kuulla sitä. Ei. Lavender Town. Se hetkeksi pois vähän kuulla. Kyllä se jo yhdessä kohtaa ainakin kuuluu. Eikö se kuulu siellä tornissa? Ei kuulu. Ei, mutta sitten tornin jälkeen se vähän kuuluu. Joo. Yes. Mä en tarvi ryöstää tätä ohjelmasuutta. Sinne meni Rowlife. Poliisikoira. Kyllä. Rex. Se on poliisikettu. Joo, ja sitten se on hyvä se, että, tuota niin, että miten se lausutaan se sen seuraava kehitysmuoto. Ninetales. Ei. Ai Arcanine. Niin. Et miten se lausutaan? Onko se Arcanine vai Arcanine? Vai miten se sanotaan? Mä en muuta ikinä tajunnut, että se on Arcanine. Niin. Tänään aina opit jotain muuta. Kyllä. Siinä oli taas Arcanine. Toihan on ihan sika hyvä nimi, mitä hitsi. Eikö? En mäkään sitä ole tajunnut. Aivan sairaan hyvä. Arcanine, se on kyllä tästä lähtien. Mut siis nimenomaan tää, että ne on hauskoja ne niinku nimet, mitä on, kun siis nehän on myös sitten Euroopan niinku versioissa, kun se on käännetty niinku italiaksi ja ranskaksi. Niin, niillä on omat nimet sitten siellä. Niinku saksaksi ja espanjaksi ja italiaksi ja ranskaksi. Ja nyt etsitään piilotettua esiin, että hittako ei löydy. Missä se on? Kummalla rivillä se on? Mitä pakkaset, eikö se ole yhden alemman? Ai täällä. Jos se ei ole väärä tunneli. Ei, minun mielestä se oli tässä, jos... No, meillä on kaikki palikat voidaan käydä kyllä läpi. Niin, Hitmonlee ja Chan, niin on Bruce ja Jackie referenssit. Ah, tossa. Siinä.
Nugget. Ho-ohista tykätään ainakin täällä chatissa. Mä tykkään, mä oon ite lugia. Lugia-immeisiä ja se ho-oh. Siitä mä en tykkää ho-ohissa. Se on niin sairaan vihasen näköinen. Se ei oo yhtään niinku, se on niinku semmonen vihanen kana. Mitä tää on? Latias, jos se lasketaan legendaariseksi Pokemoniksi. On se legendaarinen. Joo. Mut sittenhän on myös, ne on ne mythical Pokemonit. Ne on niinku oma lajinsa sitten tavallaan. No niin, okei, no niin. Nerd. En mäkään tuotakaan tietäisi, ellei just Pokemon Go:ssa niitä luokiteltaisi silleen, että on legendaariset ja mythicalit. Nyt ollaan tosiaan pelin isoimmassa Pokemartissa. Normaalisti käydään niinku Salessa ja sit nyt ollaan isossa prismassa. Joo, ja siis onkohan se tota niin... Mikäs se onkaan? Onko se Goldenrod City, niin onko se Gen 2 vai missä on, se on? On, se on Gen 2. Sehän on aika varhaisessa vaiheessa tulee. Se on kolmas niin. Kaupunki, joo. Niin, sieltä saat ostaa justiin ne kaikki voimakkaat liikkeet, Thunderit ja muut. Onhan tämäkin neljäs. No, tavallaan joo. Huutit tässä pussiin nyt kyllä. Mutta tämä ei välttämättä ole neljäs kyllä. Tätä ei ole pakko niinku tehdä tässä järjestyksessä. Speedrunissa tämä on viimeinen sali, mikä tehdään ennen tota Viridiania. Ei käytetty hissiä, mutta nyt käytetään. Nyt otetaan tosiaan tästä. Fresh water. Se oli hieno ääni. Tää toinen annetaan tälle tyypille, joka on täällä näin. Ja sitten toinen on sitä vartijaa varten. Ja se on oikeesti muuta siis penskana kanssa se, että miten sinne se Saffron Cityn niinku vartijan lahjominen on kanssa sellainen. Oi luoja. Ei kyllä, ei soittanut kelloja se. Se oli kyllä erittäin... Erittäin hyvin simuloitu tommonen, että nyt tippuu koneesta jotain. Kyllä. Sumppesampen mielestä Celebi on ihan kura Pokemoniksi, mutta ihan kiva muuten. Niin mä en itse ajattele niinku mitään niinku statseja. Mä ajattelen lähinnä vaan designeja enää tässä vaiheessa. Että mua ei kiinnosta se, että mitä hyviä ne on missäkin ominaisuudessaan. Joo, ja sehän on sitten, että jos ruvetaan puhumaan näistä niinku tämmöistä kilpailullisesta Pokemon niinku taisteluista, niin nehän niinku nykypäivänä menee jo ihan sairaan strategiseksi, kun siinä on niinku on niitä health-itemeita. Niin. Ja sitten on niitä leftovers on klassikko. Joo. Ja sitten ne abilitit, mitkä niillä on luonnostaan. Justiin joku vaikka, että kopioi sen vastustajan niin abilitit. Ja luonteet kanssa. Joo, se on kyllä niin roskamekaniikka mun mielestä, ne luonteet. Siellä oli Snorlax. Niin. Noin. Snorlax hai. Näyttää kyllä Big Chungukselta enemmän tuossa spriteessä vielä. Joo. Mutta eikös niin, että toi... Same type attack bonus on tässä ekaskin genissä. Eli stab. Se, että jos sä käytät saman tyypin liikettä, niin se on 150% damage. Vai tuleeko se vasta second genissä? Ja tosiaan nyt aletaan tätä fly. Nyt aletaan tätä flyta opettamaan. En osaa vastata sun kysymykseen. Chatti toivottavasti osaa. Siellä on Muurpoto jo tuulettaa, kun nähtiin Snorlax. Siellä on Snorlax paneja selvästi. Sumppesamppi käytti Mewia vaan aina HM-Pokemonina, kun se oppi melkein kaikki. Siis Mewhän pystyy oppimaan kaikki iskot pelit. Sen takia Mew onkin tuossa siinä... Pokemon Go Battle Leagueassa, niin se on semmoinen niinku kunnon mind game Pokemon, kun sä et voi tietää yhtään mitä sillä on. Pari nuottia kuoltiin. No niin, kattokaa nyt missä me ollaan. Kyllä. Tosiaan. Mitä? Superpottu. Täydet hela. Superrohto. Joo, juuri se. Pikatsulle piti Squirtle-jaksossa käydä ostamassa superrohto, josta ei me lännen kaupungissa. Ai niin. Se oli kyllä, mitä tapaat? Mikä tää juttu on? En voi tappaa Pokemonia, mutta voin sen tähän tainuttaa.
tajuttomia. Ei herra jumala, mikä sosiopaatti kyllä tää Blue. Pitsotto. Mutta yksi on joukosta pois. Kuka puuttuu? Tosiaan, tässä on tosiaan nyt siis käynyt sillä tavalla, että Raatikeet on muuttunut Gyaradoksiksi. Ei vaan oikeesti, Raatikeet puuttuu kokonaan. Mm. Ja teoria onkin se, että sen takia Blue on täällä Pokemonien hautausmaalla. Mm-hmm. Koska kun SSN lähti satamasta ja sä olit teilannut nämä kaikki Pokemonit kumoon, niin Raticate kuolee siellä SSN:llä, kun ei pääse Pokemon Centeriin ja sitten se joutuu tulemaan hautaamaan sen tänne. Just näin. Sen takia sitä ei ole siellä joukkueessa enää. Tai siis tää on ainakin se oletus. Ei sitä selitetä tässä pelissä. Sen voi tulkita näin. Siinä on hieno kaksijalkainen Aivis. No niin, moikka. Hieno kaksijalkainen Aivis. Ja Kritikalilla vielä. Tässä vaiheessa itse asiassa Kritikaalhan, se on huono, jos se tulee silloin, kun siitä ei tarvitse. No, se on ylimääräistä tekstiä, se on just, kato. Totta muuten. Tämä, kato, Spirunaillehän ei kelpaa niinku mikään muu täydellisyys. Just näin. No niin, lisää Pokemon-aiheista mysteeriä. Koko aika ja avaruus muodostuu noista unown kirjain Pokemoneista. Esim. Jossakin Pokemon-elokuvassa, kun nämä aika ja avaruus Legendary Dialga ja Palkkia taistelee keskenään ja iskujen yhteenosuma aiheuttaa sen, että niitä unoveja lentää sinne sun tänne. Mutta Arkeus loi maailman, eikä siitä sen enempää. Itselle tulee Pokemon Go:n taistelumekanismista lähinnä paha mieli ja jännettömin tulemus. Kyllä. Siinä on vähän erilainen Ghastly. Joo. Ja se on muuten siinä animessa siisti se jakso, missä Ghastly on. Se on tosi... Siis mä olin unohtanut, kun mä katsoin sen. Se on ihan sika siisti, kun se fuusioi Venusaurin ja Blastoisen. Ja tiedätkö, mikä on se suurin harmi? Joo. Tätä ei ole ikinä tapahtunut Pokemonissa, että alettaisiin fuusioimaan Pokemonia niin, tolleen kyllä, keskenään. Aivan totta. Mutta Ash kyllä fuusioituu Greninjan kanssa jostain kumman syystä. En tiedä sitten. What's up with that? Nightshade. Klassikko. Kyllä. No, toikin oli klassikko. Gen 1 missi. Se oli jo toinen tässä. Rockslide tosin ei taida olla 100% isku, että se saattaa kyllä olla ihan vaan sitä yleistä huonoa tuuria. Mutta oliko Nightshade niin, että siitä menee yhtä paljon kuin on leveli? Vai oliko se 20? Vai oliko se leveli mukaan? Mä en ole ihan varma. Sitten on... Toinen tosi kova on Dream Eater, joka löytyy myös tässäkin peli, mun mielestä löytyy tästä tuolta Gengarilta, vai onkohan se Gen 2 vasta, se saattaa muuten olla just näin. On isku, joka tekee ihan sairasta lämää, jos on nukkumassa. Kyllä. Eliksiiri sieltä, niin meinas ulottuu. Otinkos mä sen toisen? On kaksi eliksiiriä. Tää on tarkkaa tosiaan, mitä romppeita tarvitaan pelin läpäisyyn. Parannus. Niin, kätevästi tuli tosta. Mm. Ja tässähän myöskin... Mewtwo elokuvan sanat, maailman voimakkaan Pokemon. Eipä ollutkaan, näin ne kusettaa. Maailman mahtavin Pokemon. Mewtwoin äänenäyttelijänä muuten Jussi Lampi on muuten sama äijä, joka heittää noi Lindemanit konepellille tuossa Vares kakkosessa, että tälleen for contrast, niin kuin, että onko Mewtwo mahtavin Pokemon? Kyllä. Niin bensaahan ne pojat tuli hakemaan. Skarp99, tervetuloa seuraamaan pelimaratonia ja erityisesti Pokemon Rediä. Tää on tosiaan Ghastly hieman erikoisen näköinen. Se on lähinnä vaan tommoista sumua, ei oo sitä Ghastly-palloa siellä. Näitäkin teorioita on, että Ghastly on kuollut Voltorb. Ja Haunter Electro. Joo. Niin. Mut hei, sehän on kans on se, että Kangaskhan on oikeesti ton
Cubonein se kolmas kehitysmuoto. Kyllä, kadon niin, tai se kadonnut linkki, josta se on se poikainen on Cubone siellä. Joo, just näin. Ja tota, tossa nähtiin, heitettiin tosiaan Pokédoll tolle haaveelle. Haaveelle, eli haamu ja aave, haave, joo. Mm. Mm. Niin, päästiin siitä eroon. Toi Pokédollhan, se ei ole tarkoitettu tietää, tai mikä on tarkoitettu ja mikä ei, niin sitä ei tiedä, mutta siis periaatteessa siihen pitäisi käyttää Silpscope-nimistä esinettä. Ja sen takia pitäisi mennä rakettiryhmän tukikohtaan. Mm. Joka löytyy tuolta... Seladon. Se on siellä Seladonin Game Cornerin kellarissa. Joo. Et ei ole Silphcoussa, joka löytyy sitten taas Saffron Citystä. Silphcoun, eli Silphcompanyin mennään kyllä myöhemmin sitten. Eräopas sanoo, että niin, että Gastly voi olla myös kuollut Cloyster. Ei kun anteeksi, mä puhuin muuten, tää on muuten hieno sprita, Golbat. No niin, onkin, tämä on mahtava. Puhuin muuten, itse asiassa muistin väärin, mä mietin joku pallo, mutta niin se on se Cloyster nimenomaan, kun siellä on se semmonen ilkeä katse yhtä lailla siellä siipukan sisällä. Mut kaikista yksi siisteimpiä on kans se, että Clefable ja Gengar on niinku tämmönen valo ja varjo. Joo, se on kyllä. Ihan se totta. On siis, kun on saman kokoisetkin ihan virallisesti ja sitten kans, näitä on muitakin. Toinen se on ei voi olla sattumaa. Sitten kans tää, että sit on tämä kans, että tuosta Venonatista pitäisi kehittyä Butterfree ja sitten Venomothin olisi pitänyt oikeesti olla Caterpie se viimeinen. Näitä on niinku pyöritelty ees on taas. Joo, koska ne on niin, joo. Ja sitten kans se, että Magikarpin pitäisi kehittyä Dragonaitiksi ja Gyaradoksen pitäisi olla Dragonairista sitten seuraavaa, kun se on semmoisia lötköjä. Mutta... Kyllä, joo. Se on aika iso muutos siitä kyllä Dragonairista niin. Dragonaitiksi. Kyllä. Dragonite on ehkä söpöin vahva Pokemon. Mikähän olisi? Mä muistan, niitä myöhempiäkin kyllä on, mitkä on aika saakelin söpöjä. Joku Goodra tai joku, sekin on kans semmonen aika ällösöpö. Kyllä. Ja samaan aikaan tuhoava. Milotic ei oo söpö, mutta se on niinku... Se on kaunis. Se on kaunis. Niin, se on automaattisesti voittaa kaikki Pokemon noi kilpailut. Joo, kyllä. Ja sitä vastaan saakin tehdä töitä. Chattiin viestiä, kuinka moni on hankkinut Gen 3:ssa Milotikin. Ei ole nimittäin ihan mikään helppo nakki. Niin aluksikin se, että saa sen fiipasin. Niin se feibas on nimenomaan siinä se läppä. Ei se sen jälkeen levuttaminen niin vaikeeta ole, vaan se feibaksen löytäminen. Mm. Legendaarista skeidaa kyllä. Joo. Eikö siinä ole just, se on johonkin tietyssä ruudussa. Tietyssä paikassa, joo. Kyllä. Joo. Juuri näin. Ja sit sun pitää, niin, joo. Joo. Mä melkein sain ton... Milotic-prosentti ensin. Milotic-prosentti. Joo. Mä siis, tosiaan kun se oli se ensimmäinen Pokemon, niin se Pokemon Safari, jonka sain, niin melkein täydellisen deksin keräsin siihen, niin fiipasin, hommasin, mutta en koskaan levuttanut sitä Milotikiksi asti. Nyt. Että... Ai että. Ah. Muutama nuotti tuli. Aiheutti hirveitä lapsi itsemurha. Joo, kyllä. Aaltoja se, Japanissa se vuonna 1996. Ei tietenkään pidä paikkaansa, mutta niin. Tästä on oikeasti siis yksi hyvä creepypasta, jonka kuuntelen parin vuoden välein aina. Siitä löytyy myös hyvin kerrottu video. Se on erittäin hyvää kamaa kyllä. Joo, siis mä... törmäsin joskus 2010-luvun alussa niin yhteen semmoiseen videoon, missä oli niin kuin kerätty paljon näitäkin. Vitsi, tuo Snorlaksi on hyvän näköinen. Se on Big Chungus. Ihan selvästi. Joo. Niin, missä oli just näitä creepypastoja kerätty niin kuin iso määrä, niin siinä varmaan just ensimmäistä kertaa kuullut tämän Lavender Down Syndromeissa. Joo, ja sekin on itse asiassa, mutta nyt mäkin muistan, se creepypasta, minkä mäkin muistan, niin se ei liity oikeesti Lavender Down Syndromaan, vaan se niinku alkaa siitä ja sit se menee vielä pidemmälle siitä. Joo. Se on enemmänkin semmonen niinku red herring siinä, joo, eli kyllä. Savusilli. Juuri näin. Mut sinne menis normaalisti. Onneksi on vielä toinen, jos tarvii. Joo. Se löytyy sieltä Vermilion Citystä itään.
Joo, siinä samassa videossa oli myös tämä tota niin niin se tota se kirottu Majora's Maskin se tota niin pelikasetti ja sitten Lost Silver, ei ku kurva, niin. Oliko se Cursed Silver on kanssa Silveristä tehty tämmönen ROM-häkki, mikä on aika kuumottava. Joo. Koko ajan kuolee ja sitten Anounit jättää viestejä. Anouneja niin. Tuolla paikat täynnä, niin kirjoittaa sun tuolla Poke-tiimissä jotain kaikkea, että I'm dead. Help me. Just näin. Mut yksi tuli mieleen, yksi parhaimpia tämmösen Redditissä tai jossain nähnyt aikoinaan, missä joku oli pyytänyt jotain tyyppiä niinku ulos silleen, se oli antanut sen Pokemon-pelin silleen ja se oli ihan sika pitkälle levutettu ja kaikkea, kun on hullut Pokemonit ja kaikkea. Ja sit siinä Pokemonin nimi oli would you go out with me tai jotain. Mm. Aivan hullu. Aivan varmasti sai hurmattua sinne. Toivottavasti sai. Muistaakseni se oli mun mielestä se, joka oli ottanut sen vastaan ja oli postannut sen, niin se saattoi olla ihan hyvä. Sieltä tulee nyt säde. Säde. Elikkä bublebiimi lähtee nyt mäkeen ja toinen biimi tilalle. Roksas lähti laittamaan ruokaa, onnea runiin tuli sieltä. Sehän on muuten kauhea aihe, että tehdäänkö Pokemoneista ruokaa. Niin. Itse asiassa, kyllä. Ja tehdään. Tehdään. Tehdään valitettavasti, koska se on just, että onko Pokemonit tämän maailman eläimiä vai ei, koska siis siitäkin on niin monenlaista, niin kuin, että onko vai ei. Niin, koska niitä muutamia eläimiä on nähty jossain, ihan häilyviä hetkiä, mutta sitten esimerkiksi magikarppeja syödään. Kyllä. Ja muitakin, siis kakkosessahan on Slowpoken hännät. Joo. Herkkua. Ja nyt ollaan Safarizonella. Olisiko yksi chansi tähän väliin? Lähtisikö? Tää on vielä superrepel päällä Safarizonella. Niin, ei tässä varmaan mitään muuta kuin sitä surfia havitella. Ja tietenkin tota kultaista avainta. Avainta kuin hammasta. Kultainen hammas. Käytännössä kultainen avain. Niin kyllä. Tuon tää kyllä. Pokemon tossa Let's Go Pikachussa, niin siinä ei ole ollenkaan Safarizonia, vaan siinä on Go Park. Siellä saa vaihdella sitten. Power Park, joo. Dudesonin Park. Executekin on aika mielenkiintoinen. Niin on, joo. Ja se on, onko se Alolan formi, se mikä on puoliksi lohikäärme, ruoho- ja lohikäärme-tyyppiä, se hirveän pitkä kaula executor. Joo. Ne on mun mielestä ihan hauskoja justiin nää niinku eri alueiden muodot sitten näistä tutuista Pokemoneista, että sit joku tota Alolan Ninetalesikin niinku se on jää- ja keijutyyppiä. Se on ihan niinku tosi monelle pärjää kyllä se. Nyt jäi soimaan tää evoluutiomusa. Evoluutiomiehen tunnusbiisi. Sitten onkin iso kysymys, mihin mennään, koska tällä hetkellä meillä on aika paljon. Nyt, niin. Nyt alkaa vaihtoehtoja niin, olemaan. Itse asiassa hyvä kysymys on, mihinkäs nyt mennään. se on hyvä siinä näissä low level. Saffron Cityin. No niin. Nyt se sai juomista. Gluck, gluck, gluck. If you want to go to Saffron City, you can go to the I'll share this with the other guards. Niin toki on kätevä. Ei niin. Tarvitse kaikille erikseen. Kyllä. Ei tarvitse kaikille erikseen. Se oli niinku edes niinku pikkunen tämmönen niinku quality of life juttu tässä pelissä, että ei tarvi kaikille sitä juottaa. Tää on tämmönen sahramin värinen nyt. Sahramihan on tunnettu sitä väristä. Saffronhan tarkoittaa siis sahramia. Kyllä. Ja tota, nyt ollaan Silf-yhtiössä. Eli täällä Stora Ensolla nyt isolla, isolla kirkolla täällä Oulussa. Joo. Ja tämähän on siis hirveä sokkelo, kun se ensimmäistä kertaa... On hirveä pelaat. Haju myös. Mut joo, on siis monta kerrosta ja hirveä sokkelo. Ja sit täällä pitää semmosia varppialustoja käyttää, joo. Että pääsee... Ja hirveesti on näitä gruntteja täällä. Näitä rocket-gruntteja, että... No tässä on just se, että noi nimetkin on vähän yksinkertaisia. Tässä ei ole nimettyjä hahmoja, vaan niin. Se on Lass.
myöhemmin se on Last Jenny tai joo, Last se on hauska kyllä, että ne on kaikki nimetty niin kuin. Ja sitten just tässä se on vaan Rocket Wants to Fight, eikä Rocket Grant. Kyllä. Olikohan tää seuraava, niin voidaan ehkä puhua pomosta, niin olikohan se tässä, ei kun on se omalla nimellään, Giovanni voidaan, voidaan sanoa, että Rocket Executive, hän taitaa olla tuossa seuraavassa genissä, se on se naishahmo, joka on hyvin vahvasti, ei kun itse asiassa se on kyllä itse asiassa varmistettu, että siis tämä kakkosgenin kilpakumppani on Giovannin ja tämän Rocket-pomon tästä tokasta pelistä niin poika. Ja sitten Giovanni on vähän tämmönen niin sanottu viikonloppuiskä, eikä ehkä ihan sitäkään. Niin siihen tuossa Heart Goldissa ja Soul Silverissa on siis semmoista lisäkontsaa, mikä varmistaa sen. Et aikaisemmin se oli vain epäily, koska Silverillä ja tällä, muista sen hahmon nimeä, koska sitä ei mun mielestä mainita tässä alkuperäisessä Gen 2 olevassa remakeissä, niin niillä on semmoinen punertava, tietty, semmoinen hienon sävyinen punainen letti. Tatumi täällä miettii, että tuota, niin miten sorsastuskausi Pokemonien maailmassa, Psyduck parat. Mutta, siis sehän on sanottu jossakin Pokédexissä, että Farfetch'd-tä tuota, niin metsästetään, kun ne on niin herkullisia. Niin kuin purjokin valmiina. Joo, juuri näin. Että. Kyllä niitä syödään. Ja sitten, onko kasvipokemonin syöminen vegaanista? Se on kans hyvä kysymys. Dark. Niin, en tiiä. Te jos ottaa jotakin aivisaurin lehtiä vaikka siitä selästä. Niin, niin. Mutta ne on myrkyllisiä. Aivisauri, niin se on kyllä kans, se kukkahan on aivan, oliko se vielä pahan hajuinen, en muista. Gloom on ainakin. Joo, Gloomi oli ainakin. No on myös Vileplume. Mieti, onko Vileplume? Se kuulostaa söpöltä, mutta ei oo. Kyllä. Vileplume. Se on kans hauskaa, että sitten justiin noissa tota, myöhemmiskeneissä, niin niissä tulee niitä tota, kehitysaittemeita, millä saa niinku, niistä niinku, erilaisia sitten niistä kolmansista muodoista. Kyllä, Gloomin saa. Niin, sen saa. Kirehana, eli Velossomiksi. Kyllä. Mä muistan ala-asteella, siis silloin kun tää oli tää eka leffa just tullut, niin jollain oli feikkikortti tosta Velossomista. Missä luki kire, silloin mä luin sen kire ihana, koska se ihana oli helppo. Sehän tosiaan kireihana, eli kaunis kukka. Joo. Sehän sopii ihan hyvin. Niin siis nimenomaan jälkeenpäin, kun on tajunnut, että mistä se nimi kyllä tulee. Ja se, että se oli niinku japanilainen nimi. Eihän sitä silloin luuli, että se on sen nimi. Joo, kyllä. Oho, Pidgeotto on tosi kaunis. Se on tosi kaunis. Kaunis ja aerodynaaminen, voisi sanoa. Sekin on pikkusen muuttunut tästä niinku vuosien varrella sitten toi. On, mut menee aivan sairaan lujaa. Mä en muista, mut silloin se pystyy rikkoa jotain rajoja kyllä. Nyt ihan makkia välttämättä, mutta meillä jotain sinne päin kuitenkin, että Pidgeotto pääsee tosi nopeasti. Se on muuten ärsyttävää, kun on Pidgeotto ja sitten on Pidgeotto. Niin. Miksi se on noin päin? Joo, mä oon miettinyt sitä ihan samaa. Kiitti. Resetti. Nyt mitään tapahtui. Pidgeotto on kova. Ai että. Mutta kriittiset iskut. Ne on kivoja. Charmander. Niin eihän me edes ehditty tosiaan sitä huomioimaan, että Bluehan jälleen kerran täällä sekoilemassa meitä vastaan. Se ei ollut seuraava bossi vielä, vaan tämän jälkeen. No sanoiko se siinä Giovanni? Äsken just en mä tiedä. Mutta kuitenkin Giovannihan on tosiaan täällä nyt sitten rakettiryhmän johtajana. Joka on iso sitten plot twisti muuten ylipäätään. Se on mielenkiintoista justiin, että tuota, niin tässäkin vaikka me ollaan niinku tässä koko tämän pelin ajan on käytetty yhtä ja samaa tätä Nidokingia, niin silti niin täällä tulee nyt vastaan tämmösiä niinku korkeampilevuisia pokemoneja. Että kyllä tää Blue on, pistää kyllä hanttiin kovaa. Nää on niinku tämmösiä niinku tää on tarkoitettu. No, tämä on ehkä tarkoitettu vähän myöhemmäksi tämä Silph Company kuitenkin, että tässä on Celadon City
Shadow on City tekemättä, mikä on niinku statsillisesti neljäs sali. Giovanni on myös aikamoinen jötkö. Arcaninesta tuli mieleen, että se on mutta aika kova se Pokemon-kortti siitä silloin. Se on silloin yli satasen isku, huhuh. Joo, se Pokemon sitä trading card gameista puheen ollen, niin se on kyllä semmonen niin kuin... Mä oon ihan niinku tietoisesti mä oon jättänyt ostamatta yhtään Pokemon-korttia, koska kyllä. Siinä käy niin, että... Vaatehuone on täältä Pokemon-kortteja sen jälkeen. Kato, Venusauri on tullut tulille, olihan siinä alakasa, miksikin tosiaan kehittynyt tää Abra lopulta. Kyllä, eli One kaikki hit on... KO. Oliko sulla Horndrilli siis? Joo. Niin, tässä on tosiaan Horndrilli saatu jo päälle, mikä on siis osuu tosi huonosti, ja sitä varten käytetään tätä X-Accuracy-esinettä, joka antaa 100% osumavarmuuden, paitsikin yksi missiä vastaan. Horndrill on tosiaan... Horndrill tekee 100% vastustajan elämänpisteistä. Mutta onko se vielä siis jatkoskin, siis kaikis sukupolvissa? En muista sitä. Joo. Ei varmaan enää, en mä tiedä. En tiedä. Chatti kertoo, onko Horndrill yhtä tappava aina tulevissakin geneissä, vai onko se vaan tämä Gen 1 yksinoikeus? Se on niin paljon kaikkea muistettavaa olisi, että... Se ei sitä ihastelen, että Magiakin asia jaksaa tässä. Toivottavasti muistan kaiken. Kyllä. Ainakin tähän asti. Tähän asti on ainakin muistanut. Kyllä. Se on jo aika hyvin. Joo, nämä on siis nämä kaikki tämmöiset niinku RPG runit, ja sitten kun ne just kestää sen jonkun 2 tuntia plus, niin siinä on kyllä niinku respektit. Tapahtuman pisin peli. Kyllä. Ei tietenkään lasketa näitä Mario Makereita sun muita. Tässä vaiheessa tosiaan tunti 43 kellossa, että about tunti vielä. Alle tunti vielä, mutta kuitenkin, että hetki tässä vielä. Tässä on vielä 4 salia jäljellä. Puolet saleista jäljellä ja sitten Pokemon Liiga siihen. Nää menee kyllä nämä loppusalit paljon nopeammin kuin nuo ensimmäiset. Joo, pääsee lentämään, niin se nopeuttaa aika huomattavasti tätä hommaa. Siellä on Nidorino tulossa kans, toinen Nidokingi kokeilas, mutta ei jostain syystä ole vielä Nidokingi. Ja siellähän se on se Kubone näkyy. Kyllä. Se on hyvä siinä Pokemon Journeyssä on se, kun siinä kerrotaan, että miten Pikachu kehittyi siitä Pichusta sitten Mitä kerrotaan? Kerrotaan, joo. Oho! Se on Kyllä melkein pitää alkaa katsoa. Kyllä tollaset kiinnostaa tommoset, missä mennään takas niinku juurille. Joo, se on kyllä hauska tarina. Ja se on muutenkin jotenkin hyvin tehty. Mä tykkäsin paljon enemmän näistä, just tästä Journeysta, kuin Sun ja Moonista. Siinä on muuten toinen maailman parhaimpia Pokemoneja. Nidoqueen. Itse mikä jötkö. Mä oon tehnyt Perlerin tosta. Joo. Elikkä hamahelmistä tehnyt ton. Se on aika iso kyllä. Ja hyvin tulee kyllä experienssiä näistä niinku just tämän vähän korkeamman tason taisteluista, että Kyllä. Ja toinen, mistä on tehnyt, on Goldin Raitsu, joka on myös aika vetkö. Mutta se on vähän hienompi se Spritee kuin tässä. Tässä se on vähän derppi vielä. Mutta Goldissa se on tosi hieno. Nimenomaan Goldi. Goldissa ja Silverissä hän on eri Spritee pelin välillä, mikä on hieno ero, kun tässä ne Spritee on sitten Redissä ja Bluessa aivan sama. Se on justiin se... kuinka pitkä aika siinä oikein oli, kun toi Pokemon ilmestyi Japanissa, kun se sitten vihdoin ja viimein tuli länsimaihin. Eikö siinä ollut kuitenkin hetki aikaa? Siis olisikohan tää tullut 98 vai 98 siis niinku ehkä Jenkeissä, mutta siis se anime alkoi 99 Jenkeissä. Joo. Ja Suomessakin. Suomessa alkoi loppuvuodesta 99. Kyllä se 99 oli se, milloin tää niinku pamahti. Joo. Ja eikö siinä vaiheessa sit ollut justi jo Gold ja Silver Japanissa jo. Ne tuli 99 tai 2000. Jompikumpi. Siinä Gold ja Silver. Ne oli jo pihalla siinä vaiheessa, kun nää tuli. Et sitten nämä elokuvatkin tuli vähän niin. Se oli 98 tuli se ensimmäinen elokuva Japanissa jo. Mut se ja sitten tuli vuoden välein. Just näin.
Mutta se huomaa justin siitä Pokemon animestakin sen, että se on jo se Gold ja Silver on niin kuin joko tuloillaan tai tullut, koska siinä on ekas jaksanut jo Ho-Oh sitten siinä Indigo-liigassa. Niin, ja siis tästähän leikattiin tosi paljon Gen 2 Pokemoneja pois, tää kun ei mahtunut peliin enää. Niin aivan, niin tänne oli jo olemassa, mutta... On. Siitähän on se dokumentti, missä että ensimmäinen, että... Niin kuin, missä järjestyksessä ne on oikeasti tehty, niin siellä on Gen 2 Pokemoneja niin kuin jäänyt pois. En muista nyt kyllä yhtään esimerkkiä valitettavasti. Tuossa nyt näkyy ehkä just ja just tommonen piilotettu, tommonen niinku näkymättömät seinät. Ja siis mehän ollaan tosiaan Fuchsia Cityssä ja sen takiahan Fuchsian sävyssähän täällä ollaan. Mm-hmm. Täällä on myrkkysali. Kyllä. Ninja myrkkysali. Kyllä. Kooga tosiaan johtajana. Ja Kooga voi olla aika trollaava. Kyllä. Jos se käyttää minimaissia. Mutta... Koogan tota... Speedrunissa, mitä Koogan kanssa tehdään, niin sä toivot, että toi... Onko sillä Weezing, joka räjähtää, että sä toivot, että se räjähtää ja se tappaisi Nidokingin. Se on vika Pokemon, niin sä voitat, kun sulla on niitä muita vielä. Niin, kyllä. Sit sä käytät Rarekandin ja siitä tulee pari HP:ta Nidokingille lisää ja siitä katsotaan Red Bari suoraan, mikä on se speedrunin edellytys. Kyllä, mut kyllä. Mutta just, että kyllä speedrunissa ei seivailla ollenkaan, jos niinku haluaa sen kaikista parhaimman ajan tietenkin, mutta tässä nyt ei todellakaan kannata aliarvioida näitä trollimahdollisuuksia, mitä näitä on. Varsinkin siis, jos ei ole manipuloitu sitä tosi hyvää statsista Nidoraa, niin ei nyt tule, en pysty sen verran lonkalta sanoa, että miten hyvät statsit meillä on, mutta kyllä tässä nyt niinku kaikki on mennyt hyvin niinku muutamaa pientä lukuun. Se on mahtavaa, että Earthquake osuu niin, maassa. Ilmassa leijuvaan Pokemoniin, kyllä. Näin. Se ei myöhemmin enää komea. Toimi samalla lailla. Siinäkin on komea mötkö, kyllä. Oh. Mut se on justiin tossa niissä just low level Pokemon gen 1 niin jutuissa on silleen, että jos tulee niinku semmonen seinä vastaan, että ei meinaa päästä eteenpäin, niin sitten aina, että, jo, että aina voi mennä tonne niin taistelemaan salipäällikköä vastaan, kun se on niin tyhmää, että se käyttää tyhmiä liikkeitä, niin sen pääsee aina vaikka olisi kuinka huono Pokemon, niin että Blaine. Ihan kivuttomasti meni. Kyllä. Ei yhtään hittiä tullut. Tästä muuten muistinkin yhden mielenkiintoisen seikan, joka tuosta tyypeistä tässä pelissä. Ja se tullaan näkemään todennäköisesti pelin lopussa. Että palataan siihen, mutta tuli tuosta tyhmästä AI:sta nimenomaan mieleen. Että tuolla viimeisistä toiseksi oli sellainen länseä vastaan, saatetaan nähdä vähän, että miten pelin tämä tekoäly ei ole. No, ei voi edes varmaan puhua tekoälystä, siis niinku ihan... No niin, tästähän saa surfin, eikö niin? Eikö? Strengthi. Eikö saiko surfin? Surfin sai sieltä Safarilta. Eikö niin, Safarista sai surfin, niinpä se oli, kyllä. Joo, ja Flyin sai siltä, joka oli siellä sen Celadonin jälkeen siellä. Snorlaxin jälkeen siellä. Niin. Ja onks paletta on sitten ihan vaan niinku tosta väripaletista, kun... Niin. Se on aika tyhjiä. Tyhjiä, kato. Joo. Siitä lähtee sitten nämä muut värit, että... Kyllä. Tää on niinku se alkulähde. Kyllä. Joo, ja täältä pääsee niinku... Sitten täältä niinku ihan starterikaupungista niin pääsee sitten tänne merelle surffailemaan. Kyllä. Cinnabar saaret on tosiaan sit seuraavaksi meidän kohde, mutta ei mennä suoraan salille kuitenkaan. Toivottavasti. Tää on aina hyvä, kun ei kuitenkaan ole varma. Puhu, ettei puhu ihan läpi ja päähänsä, mutta... Sen mä sanoin, että kun tunti 50 on mittarissa, niin vähän tämmönen juomattomuus alkaa tuolla kurkun päässä. Kuivaa kurkkua. Sitten Seal. Joo. Vetelee.
Joo, no, no niin hauskoja oikeesti nuo, nuo Pokemonien sitten nämä just niin nämä surffausanimaatiot. Oli mikä tahansa, niin se on just siinä Third Genissäkin, niin se on joku semmonen valas, minkä päällä sä mietit. Joo, niin. Ja sitten tossa Gen 2 on Lapras. Joo. Muistaakseni. Toi tota, Let's Go Pikachussa, niin siinä taas on tota, siis tämä sun Pokemon-kouluttaja, niin se menee surffilaudalla ihan niinku itse, että kukaan Pokemon ei siinä surffaa. Että. Tai on se Pikachu siinä kyyttis, mutta ei sillä lailla niinku. Pokemon Mansion. Joo. Tässä on Lorea. Tässä on aika sakeaa. Mm. Täältä kaikki alkoi. Kyllä. Tietyllä tavalla. Nämä valkotakkiset ryökäleet, niin on sitten tota Team Rocketin, tiedemiehet, niin ne on täällä sitten tutkineet Mewn DNAta. Ja sitten tuolla, onko se siellä kellarikerroksessa, on semmoinen säiliö? Vai missä kerroksessa se on? Mikä on pasahtanut. Niin. Onko sitä tässä pelissä? En tiedä, oliko se tässä ollenkaan. Niin, vai onko se Yellowssa? Ja Leaf Greenissä ja niin. Fire Redissä. Onko niin? Mutta täältä on joku mötkö lähtenyt. Kyllä. Se on, joo. Se jossain täällä pelimaailmassa on. Mm. Joo, nyt kun tuli tosta puheeksi, voisi siis niin lukea noista kirjoista, voisi lukea näitä. Mm. Lorea. Lore-juttuja. Me ollaan Lore-lettejä, niin me ei ole. Me ei nyt lueta niitä. Nää on kivoja tämmöset puzzletkin, että mitä tapahtuu. No en tiedä. Niin. Jotain tapahtuu. Joo, silleen, että täällä on tota nappi näin. Painatko sitä? Painat. Niin. Sitten, no kukapa ei painaisi. Joo, se on, että joo, who wouldn't? Joo. Kyllä. Että kaikkia nyt painaa kaikkia mahdollisia nappuloita, mitä vaan sattuu löytämään. Mitäs mulla on? Mikä se on, mikä pitää tossaa? No käytetään vaikka nämä sitten. Tosiaan esineitä ei loputtomia voi. Niin, Kekkonen on aivan oikein, että Jave tarkoittaa pelin tekoälyttömyyttä. Juuri näin. Onko se ykkönen vai onko se nolla? Mm. Se on suurinta älykkyyttä. Sitten paettiin. Pahettiin sieltä ja lennetään heti takaisin, koska on nopea, koska on nopeampaa vain käyttää tuo pako liero. Sitten mennään Blainia katsomaan. Joo. Tää on niinku just silleen niinku, että nyt Pokemon tieto niinku mitataan. Kyllä. Tää on hauskasti tehty siinä Let's Go -pelissä. Siinä on niinku siinä on 5 kysymystä ja aina saa Blaine nuken, jos tuota niin arvaa oikein. Tässä on tosiaan mekaniikkana se, että jos vastaa väärin, niin hessut käy kimppuun. Mm. Hakkaa sut. Mm. Vastaus tuohon kysymykseen oli ei. Mm. Niitä on 8. 8 salimerkkiä, jotka äsken jollain kumman ihmeellä onnistui saamaan. Ja Curry sai 10, vai mitä sillä oli niitä? Mitä ihmettä? Niin, oliko se käynyt jo siellä? Vähän jossakin muualla käynyt. Niin. Eivät ole sähköiskut hyviä maa-pokemoneja vastaan. Se on ihan tämmöistä maalaisjärkeäkin suorastaan. Että joo, siis kyllä niissä aina on joku ajatus takana niissä heikkouksissa sitten just tälleen näin, että ruoho on hyvä maata vastaan ja jää on hyvä maata vastaan. Ja jää on hyvä lohikäärmettä vastaan. Se on kaikista loogisin. Se on kaikista loogisin. Niin, mutta Game of Thronesissakin se kyllä nähdään. Mm. Ei, joo, ei tarvittu kuin yksi Tero Pitkämäki siihen. Mm. Nimenomaan. Sehän on toi sitten se keijutyyppi. Mulla on jotenkin hirveän vaikea muistaa, että mitkä sen heikkoudet on. Niin teräs ja myrkky.
mikä siinä on niinku. No niin, hoopon näköinen toi Blaine's Brite, kun ei se yhtään näytä täältä kynäniskalta, joka täältä nyt tulee. No niin, nyt katsotaan, kuinka tyhmä tää on. Mä en tiedä, tarviiko kattoa, jos ei se saa yhtään hyökkäystä sisään, niin... Joo. Tällä hetkellä on pari vuotta myöhässä nyt, mutta mörkölyä sisään tällä hetkellä, niin ei todellakaan, ei todellakaan kyllä Blainelle anneta armoa. Rapidas pystyy juoksemaan äänen nopeutta. Joo. Lähde, trust me bro. Kyllä, mutta ei pärjää silti Nidokingin nopeudella. Ei. Siinähän se on se arkanine. Joo, just se. Tämä mua ärsyttää. Mitä mä en ole ikinä tajunnut tuota keinäin juttu. Nyt se on muuttunut jo ärsytyksi. Ärsytyksi. Eli... On dramaattinen jakso muuten animessa, kun Ash saa tämän, kun pitää... Pikachu meinaa tippua laavaan. Ai. Sieltä tulee fire blastia naamaa. Mä en ole varmaan edes sitä jaksoa kattonut, enkä ookaan. Siinäkin pitää arvuutella, se on se jippo siinä. Kekkonen muistaa, että Maniac Mansionissa on kans nappi, missä lukee vieressä, ettei saa painaa, niin totta kai sitä pitää painaa. Who wouldn't? Tajusin vasta muuten nyt, että onhan meillä Q koko ajan ollut Kangaskhan ja Cube on tässä ruudulla, kun sehän on tässä kortissa. Kortissa ala-asemalla ollut. Kyllä. No niin, ja näin yhtäkkiä ollaan taas salil, eka salil vika. Kyllä. Ja Eerika on siellä sitten ruohosalin. Siinä on pakko ottaa battle, ei auta. Sen voin sanoa tässä kohtaa jo, että ei hirveästi ole näillä kyllä sanomista enää. Level 46 niin. Vai mitä oli Nidokingi jo tässä kohtaa. Juu. Ihan vähän on tuota eroa. Kertynyt. Kyllä. Ja tässä ei olla vielä, tänne saatettaisiin tulla vielä myöhemmin, koska mehän ei olla vielä käyty moikkaamassa iki-ihanaa Sabrinaa. Kyllä. Se on semmonen jakso, mikä on vissiin jossakin aiheuttanut silleen, että onkohan lapsille sopiva sarja, kun se kunnon sellaista mindgamea siellä pikkutyttö pallonsa kanssa. Niin, ja sit siinä on tätä kulttimeininkiä, telekinesiaa. Ja... Tuossakin oli kyllä jotain telekinesiaa Eerikalla. Joo, siis kyllähän nämä on nämä kaikki channelerit ja muut tässä pelissä, niin nämä on just tälleen näin, että... Eerikalla toi Pokeballa vaan leijuu ilmassa niin. Tolleen. Victory pelaa aika hurja kyllä, kun se on tuollaiset, että nuo kasvit niinku... Musta missä noita oli, mutta ne odottaa vaan, että sinne tippuu jotain ruokaa niiden suuhun. Se on aika julma. Luonto on kyllä pelottava. Se on just niin kuin, varmaan just niin tää Raflessia kukkakin, mihin tää Wildbloom perustuu, niin se on nyt lähettää semmoista niin kuin mädän lihan hajua, että tulisi kärpäsiä, mitä saa syödä. Joo. No, mutta hirveä tuo Wildbloomin sprite. Aivan karse. Joo, se on kyllä just, että kuinka monta kertaa Tai no ne on siihen animeenhan, ne on niin kuin, justiin nämä designit on varmaan niin kuin vähän uudelleen piirretty sitten justiin, että kyllä ne näyttää jo itseltänsä siinä, vaikka Pikachu tosiaan onkin vähän semmoinen pulskemman puoloinen siinä niin kuin alkujaksoissa, että... Kyllä. Pysyy sellaisena aika pitkään. Ja nyt sitten se Sabrina. Ja Twitch Plays Pokemonissa parhaita osuuksia oli kyllä Saffronin sali. Nimittäin mä muistan, kun mä näin livenä, ne tuli ekaa kertaa tänne, ne meni suoraan Sabrinalle oikein. Ja sitten lähti pois. Ne lähti pois tästä huoneesta. Niillä meni aika sikaa kauan päästä takaisin. Twitch Plays Pokemon oli kyllä, se oli elämys. You had to be there. Minkä, siis pääsikö ne sen läpi vai mitä siinä kävi? Sinnehän pääsi kaikkikin niitä läpi. Oi että. Niitä tuli vaan putkeen sitten. Wow.
No se on kyllä täytynyt olla elämys. Tuo ruoska on kyllä aikamoinen. Joo. Uhuh. Mutta siis First Genissä, niin mikä on Psychic Pokemonien heikkous? Psychic. Eikös kummitus? Ai niin joo, Ghost. Niin Ghost on kans. Joo. No. Mutta Psychic, että, Psychic on että, kans. Että myöhemmissä geneissä niin on niin, että ötökkä Pokemonin liikkeet on Psychicia vastaan supertehokkaita. Venomoth oli muuten kans legendarinen Twitch-based Pokemon. Oh, se oli nimi oli ATTTVVVV. All Terrain Vehicle. Se oli... Ja All Terrain Vehicle tappo Poisonilla Dragonitein. Oi oi oi. Dragonitella Dragonite, no se mitä sille kävi? Dragonite ei voinut tehdä mitään ja All Terrain Vehicle hoiteli Dragonitein sitten. Oi että. Vai olisiko se ollut Aerodactyl, en mä muista. Ei varmaan Aerodactyl toimi Poison. Joo. Oi vitsi, se on kyllä oikeesti. Se oli niin hienoa aikaa. Mahtavaa, että toi Dick toimii tuolla niinku salilla. Kyllä. Kun se ei niinku ihan joka paikassa toimi. Joo. Sitten onkin suuremmoisen juonenkäänteen aika. Kyllä. Nimittäin tämän naisen nimi ei ole hoitaja Joy. Mm. Joo, se on se suuri paljastus. Niin, Pokemon Centerhän on Japanissa myös tämä Pokemon-kauppa, mistä jengi ostaa sitä Pokemon-rojua, mikä hinta nousee aina johonkin 1000%. Vähittäismyyntihinnasta, jota sielläkin ihmiset, jos Pokemon-fanituotteista tykkää, niin Pokemon Center on varmasti tuttu. Ja tosiaan tässä silleen nyt Viridia, niin saat Jako ihan just puhua, sori. No mistä sä arvasit, että mulla oli juttu? No kun saatit happea. Kyllä. Niin tultiin takas tosiaan tänne Viridianiin, koska Viridianista länteen lähtee sitten tämä Victory Road, jossa pääsee vain 8 salimerkkiä omaavaa tyyppiä eteenpäin. Itse muistan, tuli aikoinaan pari kertaa silleen, että nyt on pari salia lisää, niin mennään kokeilemaan miten pitkälle. Joo, just näin. Mutta Viridianin sali, niin sehän ei ole auki ennen kuin on kaikki muut kyllä, pätsit. Kyllä, toi ei väistä toi tyyppi. Tänne on pakko tulla viimeisenä. Ja tämähän on siis ground-tyypin sali. Täällä on näitä, kuten näette, niin näitä maatyypin. Myöhemmin tappelu. Joo, tappelutyypin. Kato, ai saamari jäi yksi. Oi, ne on aina kyllä. Vitsi. Joo, Mipsumo voi muistaa, että Darkki on jo on myös psykikkiä vastaan heikkous, mutta kyllä. Sitä ei ole vielä se tässä. Se on seuraavassa pelissä. Ja se on siis varmaan yksi syy, miksi se on kehitetty, niin on just se, että kun oli liian OP toi Psychic, kun sillä oli niin vähän heikkouksia. Kyllä. Se tuli... Gen 2:ssa se tuli, siinä tuli Fighting. Eihän tässä, oliko tässä Fighting? Erikseen. En muista. On Fighting. Eiku on se tässä erikseen. Joo. Totta joo. Se ei oo vaan... Se ei oo tossa... Korttipelissä ei oo Groundia ja Fightia erikseen, muistaakseni. Oh. Mut niin, ja mut siihen tuli siis tosiaan toi Darkki, Darkki ja Steel ja Bug taisi tulla niinku erikseen. Se niinku eritettiin. Niin joo, kun siis tässähän on siis... Tosi monet hyönteispokemonit on myös sitä poison-tyyppiä, niin sen takia justiin Psychic on tosi hyvä myös niitä vastaan, koska ne on niin monesti poisonia. Ja tosiaan plot twistihän oli se, että Giovanni on täällä näin. Kyllä. Paettuaan Silph Coasta, Nyt hänellä on kyllä ihan tämmönen solidi tiimi tuolla. Kyllä, ja Gen 2. Blue on täällä. Joo. Salipäällikkönä. Päästä Ice Beamia käyttämään. Mm. Sehän on toi siinä Second Genissä ja sit justiin näissä remakeissa Soul Silverissa ja Heart Goldissa niin kummassakin niin se on niin kuin sen jälkeen kun sä oot mennyt sen oikeesti sen Elite Fouriin ja pääset tonne Kanto Regioniin niin ne on ihan superhelppoja ne salit. Joo, no on vähän liian alilevosia kyllä. Helposti nämä. Mutta sitten
tota niin, niin tuolla Mount Silverillä, niin siellä ei ole alilevuisia vastuksia sitten, kun päästään. Ei, ei tosiaankaan. Eikä alilevuisia pokemonejakaan. Eikä alilevuisia pokemonejakaan. Mutta se, se on siis jotenkin aina sillä lailla ollut itselle semmoinen niinku, niinku supersiisti ajatus sillä lailla, että sä saat sit taistella siinä niinku tätä edellisen genin sitä niinku pääukkoa Rediä vastaan. Että. Kyllä, se on, siis se on tosi siistiä. Redi on kyllä tosi suuri haaste. Tosi suurenmoinen viimeinen haaste kyllä. Mm. Mikä muuten Makiakinna sun personal beste tässä on? No 2.30 se on. Joo. Mitä nyt harjoittelin. Onko se niinku peliaikaa vai oikeeta aikaa? Oikeeta aikaa. Okei. Okay. Se on nyt sitten pätsit räävitty kasaan, että kyllä. Ei muuta kuin salilla on käyty. Voittoisalle tielle seuraavaksi. Jos oltais aikaisemmin pelissä tultu, ei tähän, vaan vähän pidemmällä, niin täällä olisi tullut, täälläkin olisi tullut toi... Eikö hetkinen, tuleeko se nytkin? Ei kai se tule. Tulee. Tulee. Eikö tää ihan alille? Tähän on tää alilevunen. Mitä mä nyt sekoitan? No, mitäs mun piti käyttää? Tarvinko mä enkaan? Joo. Mä oon nyt hämmentynyt, mutta onneksi tää asia selviää hyvin pian. Tää tulee siis ihan pelin alussakin, oli se niin, pointti. Tulee. Siis se, ja sit jos sä tuut tänne ihan alussa, niin sä hävit tälle ihan sata varmasti. Niin. Mutta nyt tää on muistaakseni aika easy. Akkiiri haluaisi gravity. Tää on siitä jännää, että kun tänne voi tulla aikaisemmin, niin tää versio vaihtii. Sitä mä hain tässä, että joo, ei tää ookaan se, ei tää on niinku palannut taaksepäin ajassa, niin sanotusti. Joo, se on tota... Voi olla, että jos vielä tulisi joku tyyppi Pokemonihin, niin... Se voisi kyllä sekoittaa pakkaa aika paljon. Tietysti joku Gravity-tyypin Pokemon, niin... Graveler, joo. Mutta onkohan sellaisia Pokemon-tyyppiyhdistelmiä, mitä ei ole vielä ollenkaan tullut vastaan? Että jotenkin ajattelin, että sellaista ei ainakaan ole, mikä on niinku tuli- ja vesityyppiä yhtä aikaa. Eikö? Eikö se joku legendaarinen tullut niinkö? Tässä vähän aikaa sitten? Ai jaa. No niin, siellä on varmaan ajateltu just, että tällaista ei vielä ole. Niin, joo. Niin nyt laitetaan. Et justiin sitten tämmösiä niinku harvinaisempia, niinku nyt esimerkiksi justiin se Goodra, joka on niinku lohikäärme ja... Vai onko se pelkkä lohikäärme? Vai onko se poison? En mä myös muista. Ainakin se näyttää poisonilta, kun se on semmonen mössö. Mössö. Mössö Pokemon. Mitä? Volcanion on joo. Semmonen. Justiin joo. No mille se on sitten tota niin... mitä vastaa, tai mitä siihen pitää käyttää sitten? Sähkö varmaan on ihan jees, koska eihän tuli jos sähkö. Niin, totta muuten, siinä joo. Siinä ei tuu sitä puolitus. Kyllä, joo. Se mikä tekee niin kuin tuleen tavallista lämää, mut veteen supertehokasta, niin se toimii. Mutta mitään semmoista nelinkertaista heikkoutta ei taida olla. Olikohan täällä jotain nimeä tällä paikalla, tällä Victory Roadilla tossa animessa, mä en muista. Vai menikö ne suoraan liigaa? ennen liigaahan on se... Ei tainu animessa. Siinähän on se... Ennen liigaahan on niitä jaksoja, missä on surffaava Pikachu ja se vanhus Pikachu ja... Tai tämmösiä yhden viikon Farfetch'd-kin nähdään näissä jaksoissa. Ja sit on se Marowak-duo ja näitä tämmösiä. Sielumerkki. Sehän on muuten kanssa, että toi Fuchsian ja Saffronin nää merkit on todennäköisesti mennyt vahingossa väärinpäin. Niin, sielu ja toi kyllä. Sielu ja Suomerkki on niinku... Suomerkki pitäisi tulla varmaan siltä Koogalta, mutta silti tulee sielumerkki. Kyllä. Tämmösiä pieniä.
Onko maa- ja sähköpokemonia? Tulivuori. On, ei. Kivi- ja sähköpokemoni on, mutta mikä, maa- ja sähkö. Mikä, onko se tuo, niin se on se kala, on vesi, sähkö, se joku, mikä semmonen maakala se on. Toi viskässi. Joo. Eikö lanturniakin ole sähkö? On. Sähkövesi. On, niin. Ei, kun viskässi on vesi ja maa, joo. Se on sama kuin toi Swampert. Mikä se lanturni eka muoto? Se on se... Se on se, sillä on semmoset... Joo, antunit. Se on se toi... Joo. Mikä se nyt se on? Se on se, se on se... Joo, se on just... Se on se. Just se. Just se. Mikä se on maa ja sähkö? Jinzhou. Mutta eikö se ole justiin se Jinzhou tää, joka ei, on... Ei, on. Onko se Jinzhou? Joka on vesi- ja sähkötyyppiä. Joo. Jinzhou on se. Eikö joo, se on Jinzhou. Joo, se joo. Mistä tulee? Ja lanturni tulee. Joo, kyllä. Gen 2 on oikeesti tosi hyviä Pokemoneja. Se on Marepin tää perhe. Sit oikeesti siis yks niinku ikonisimpia mun mielestä. Tyranitar. Se on vielä niin eeppinen, kun se on niin vaikea saada. Joo. Tai no vaikea, mut siis se on niin työläs. Joo. Se saa vasta, se, kun sen saa vasta Mount Silverista saa noita larvitareja ja pupitareja. Ja se on kai siisti, kun on semmonen high level metapod. Niin, just näin. Se on. Jep. Herak. Stunfisk. Maa ja sähkö, kyllä. Se on ihan totta. Joo. Ja sitten on Alolan Stunfisk, joka on teräs ja maatyyppiä sitten. Ei ku... Joo, jotain sellaista. Kyllä, ja sitten tota... Mitäskään sitten Heracross ja mitä näillä on. Meillä on tosi paljon hyviä kakkosessa lisäjiä. Joo, se on... Pinsir sai haastajan Heracrossista. Kyllä, ja sitten kans just tulee näitä... On näitä uutta... Skizor. Joo, se on ton... Scytherin. Sille antaa Metal Coatin. Joo. Ja sit Steelix tietenkin Onyxista. Blissey. Ne on niinku hyviä. Sitten myöhemmin alkoi tulee niitä tämmösiä Gen 1, just se Liki, niin joo. Ai saa. Ja Sirfetch'd. Joo, ai. Purjomiekka. Liki on kyllä apua. Niinku, että mikä tälle nimeksi? Liki. Se, mistä se näyttää, on aivan hirveä. Päättäkää minut. Onks Fairy ja Fike-tyypin Pokemonia? Aivan. Niin joo, Galarian. Se on kans oma muotonsa, ihan totta. Tää on tää paras osa Pokemon-peleissä, tää Strena-pelleily. Joo, se oli... Strena-paslet. Mikä se on se Galarian Regioni? Missä pelissä se on? No, eikö se... Galarian. Niin. Onko se sit X ja Y:ssä? Olisiko se... Kun Alolan on sitten taas Sun ja Moonissa. Niin, vai tais... olisiko Galarian ollut Black and Whiteissa? En mä muista. Olisiko se ollut X, Y? Kalos on jossain. Kalos taitaa olla X, Y. Kalos on X, Y, niin on. Niin. Okei. Okay. No, ja tämähän on siis tota Kanto. Niin sitä ei olla mainittu. Sitten on johto. Kantohan tulee ihan Kanto, ihan Japanista niin. Löytyy Kanton alue. Se on kyllä niin hyvä suomalaisuuteen. Prefektuuri niin kuin Japanissa se termi tälle. Joo, ja sehän siinä onkin justiin, että nämä kolme ekaa geniä ainakin niin perustuu niin kuin Japanin niihin kyllä. Alueisiin. Joo, että se on sitten toi... Onko se sitä Hokkaido-aluetta sitten se... Hoenni. Niin. Joo. Sinno on sitten toi... Eli se on neloskeni se. Sinno. Mut siis eiks toi oo... Niin siis onko se Sinno? Siellähän on kaikkea lunta ja kaikkea. Niin. Onko se sit sinne niinku pohjoisempaa? Se voi olla. Eiks Hokkaido on nää eteläsaaret? Eiku Sinno on Hokkaidoa, sanoo Mipsumopo. Onks Hokkaido? Hokkaido on se pohjois. Eiku se on pohjoinen? Mikäs oli se eteläsaaret? Hitto ei muista. Mutta nyt lähtee viimeinen haaste. Ja ensimmäisenä vastuksena on meillä Eliitti nelikosta.
Lorelei. Jäätyyppiä. Ja siis justiin, eihän täällä ole niinku käytännössä tullut vastaan jäätyypin pokemoneja juurikaan niinku vielä tähän mennessä. Että niitäkin on aika vähän tässä ekas genissä. Että nekin taitaa olla, onko ne sit puoliksi, puolet ja puolet, vai onko Dewgong ihan puhdas jäätyyppi, vai onko se puoliksi vesi? On se vesi. Joo. Tämän takia laitetaan Duksi ensimmäiseksi, koska se jysäyttää Aurora-biimillä heti. Sitten aletaan näitä X-esineitä pumpataan aika paljon täällä Pokemon liikessä. Tuossa näkyy toi niinku tekoälyttömyys, se, että käytetään restiä, vaikka on täydet helat. Kyllä. Ja se, että aina on se Aurora-biimi ensimmäisenä. Niin, joo. Ja nyt tulee sitten tätä sarviporaa naamaan aika kovalla. Kovaa tahtia. Voi Duxparka! Niin. Tää on level 50 Aurora-biimi. Joo. In your face. Joo. Pokemonit voi kuolla, muistakaa. Muistakaa se. Ja Jynxikin on puoliksi psychic-tyyppiä. Toi on legendaarinen toi Jynxin toi. Ja siitäkin on tullut Cry. Siitä on tullut puhetta tosta myös tosta ulkonäöstä. Niin. Se on blackface ja vähän toi alkuperäinen Jynxin väritys. Jynx, se on vähän tuollainen Jynx. Niin, just näin. Mikä se on? Se on, eikö se ole niinku ihmismuotoinen Pokemon tai joku se kuvaus? Silleen, että se on niin, niinku se muistuttaa niin, ihmistä, joo. Niin kyllä. Ihmispokemon. Sillä on jostain, sillä on baby-muoto, Smoochum. Joo. Mm. Niin babyt oli muuten kanssa sellainen, mitä ei ole niin ollenkaan mainittu, joo, se tuli. Tulee kakkoskelissä. Kyllä. Just nää Pitsu on toki mainittu, Pitsu ja sitten nää Elekid. Joo. Sitten on Bruno. Brunosta ei taida olla aivan hirveästi vaivaa. Näin ainakin ajattelisin. Joo, no kolme viimeistä on ylivoimaisesti pahimmat kyllä. Että Agathakin saattaa olla tosi kenkku. Sekä tässä kanssa näkee, että nämä itsekin käyttää X-esineitä. Niin, joo. Sitten Onyxille kanssa X-Defendia samalla lailla. Mutta siis, tässähän First Genissä, kun puhutaan näistä, että ei ole erikseen niinku spesiaalia ja tota niin, physical hyökkäyksiä. Attack ja defense. Niin. Niinkö? Tai special defense ja special attack, niin. Joku yksi spesiaali vaan on. Niin. Niin. Kun ne on sitten myöhemmin, ne on erikseen. Mutta onko nämä hyökkäykset, niin onko niissä, eihän niiskään ole sitä, että on niinku physical ja special. Niin ei, vai ku? Vai onko? Vai ku on, kos ne nyt on. Onhan ne nyt jo. Okei. Okay. Että ne on ollut ihan alusta lähtien. Ai että toi on hienoa toi. Sen takia se onkin ihan levotonta, kun Psychicit on special ja niin. niillä on törkeen kova defense itteensä vastaan. Niin, kyllä, just näin, se on se. Yksi rikkinäinen. My job is done. Rest on psychic ja Nidoking on poison, joten sehän ai on niin, super effective. Joo, tuossa oli toinen, mä en muistanutkaan. Siitä tulee toinen samanlainen derppi myöhemmin, seuraavalla haastajalla. Tää oli just se, mistä mä aikaisemmin puhuin, että se tekee noita, kone käyttää noita kone käyttää noita super effective iskuja tolleen aivan typerästi. Joo, Agathalla on onneksi kummitustyypin pokemonit, niin ne on kaikki puoliksi poison tyyppiä, niin Earthquake on sitten super effective. Kyllä. Että se on jännä juttu, että Gen 2:ssakaan, niin eihän siinäkään tullut kummituspokemoneja muuta kuin Mistreavus uutena, muistaakseni. Vai onko siellä jotakin muitakin? Ei muistaakseni. Että niinku, silleen on aika niinku jänskä, että ja eikä niitä nykyäänkään mitenkään niinku Riasaksi asti on niitä kummitustyyppejä, mutta niin. Ja se on muutenkin vähän semmonen niinku tylsä, kun se ei oo supertehokas muuta kuin justiin psychic ja ghostia vastaan, että
Tässä Agathassa muistaakseni, vaikka tämä on aika tämmöinen läpijuoksu, mutta tässä voi käydä huonosti. Niin kuin, että jos tosi huono tuura käy. Ja sit se niinku sitä kahta kauheammin ärsyttää. Tuo Bruno on vähän ilmaisempi. Mutta tässähän se nähdään, että just tää, kun Gengar menee ensin, niin ja se saattaa nukuttaa sut. Ja sit jos Dream Eateria perään, niin se on game over siinä vaiheessa. Mutta Dream Eater taitaa kans olla, ja onkin psychic-tyyppiä, niin sehän on kans super-effektiivä Poisonia vastaan. Niin, ja sit kun nukkuu vielä, kato, niin, se on ihan mahdoton selvitä siitä. Sitten! Nyt. On, ei ole mestarin aika vielä, mutta on käytännössä eliittinelikon. Niin, ja tuleva mestari. Kyllä, seuraavassa pelissä. Tässä on johtoliigan mestari. Kyllä. Lance Armstrong. Se on Dracula. Niin. Olisi voinut vaan sanoa Dracula, niin olisi mennyt ihan täydestä. Lance on kyllä ikoninen veijari niin. Myöskin. On kyllä. Ja tässä on tosiaan sellainen juttu, että Lance on tosiaan lohikäärme Pokemonien kouluttaja ja näillä Tratinilta, niin niiltä löytyy sellainen kuin agility. Ai, kiva. Nyt oli huono tuuri. Ei, hyvää päivää. Eikö se ole agility, mikä niiltä löytyy? Mitä ne spämmää? Niin, se on. Eikö sekin ole? Se on psychic. Joo, kyllä. Sitä ne spämmää. Sieltä tuli. Oli kyllä huono tuuri. Kriittinen isku. Hydropump, eli se mikä tulee Blastoisen tykeistä. Kyllä. Joka ne juttelee tolleen niinku kyljekkäin. Ees katso toisiaan. Joo, sehän on kans, se sopii animeen semmonen, että ollaan tälleen näin niinku vierekkäin vaan ja niin. Jutustellaan tälleen pääpainuksissa. No niin, Gyarados. Tää on se Magikarp siitä animesta, se kostaa. Joo. Noniin, jes. Oi. Missi. Hiano. Kiitos. Ei. Joo. No onneksi toi toinen missi. Oi. Piti nimittäin Thunderboltata varmaan. Niin varmaan piti, joo. Jep, mutta joo, kiitos Gyarados kahdesta missistä. Nähdäänkö nyt agility-spämmiä? No niin. Kato, sieltä kyllä. Se tulee! Joo. Agility, Speed, Cradly Rose. Stupid. Mikä toi Danger Noodle? Vähän toi Dragonair kyllä. Dragonair on kyllä söpö kans. Söpöjä, tai kaikkihan noi on söpöjä, noi Dratini, Dragonair ja Dragonite. Se on aika vihasen näköinen kyllä tossa. Joo. Rono osaa sanoa, että vihollista ei katsota silmiin. Kyllä. Aerodactyl puree Tomua tällä hetkellä. Ja siellä viimeinen lohkari. Aika vihaisen näköinen. On kyllä sekin aika. Ei ole niin muumin näköinen. Ei ole, joo. Se on ihana, kun se on semmoinen muumi. Missä se ikinä on ihan niinku. Paitsi siinä majakkajaksossa on aika. Niin, siinä se on vähän. Siinä se on vähän hurja. Sitten onkin jäljellä jälleen kerran. Gary motherfucking O. Äijä on tässä ensin ensi häviää tälle Redille niinku siinä Victory Roadin edes ja silti se menee on putsannut pöydä. Niin. Joo. Se oli kyllä. Sitten eliksiirillä PP:t huippuunsa seivataan ja käydään pistämässä Gary Oakille jauhot suuhun. Se on kellomiehelle kohta töitä. Ei nyt ihan. Ei ihan vielä, mutta siis ei ihan vielä, mutta siis sille valmiina. Niin, joo. Joo, jos hiiressä ei ole voimaa, niin sitten painat sen päälle kerran, joo. Joo, mutta nääkin on aika korkealevuisia nää kuitenkin nää Gerin. Liikkuuko se hiiri? Paina sitä kerran. Kaksi speediä, niin... Mikä? On
mulla on varmaan kaikkia Gearin pokemoneja nopeampia. Tässähän on nämä tappeluanimaatiot tässä viikossa. Niin joo, vaikka ne on laittanut pois, niin ne tulee väkisin tässä. Ai että, dramaattista. Ja oma musiikkinsa on tässä tappelussa. Kyllä. Farsi. Mut tää ei oo onneksi farsi ainakaan vielä, tää tappelu. Joo, siellä oli kaksi tota X-Speedia alle ja yksi X-Special, niin. Kyllä. Kyllä lähtee. Ja tässähän tosiaan mainittiinko sitä, että tässä kato tulee nämä animaatiot takaisin. Joo, se mainittiin. Ottelu. Kyllä. Joo, hyvä. Eeppistä. Kyllähän se pitää olla. Joo. OK on samaa mieltä, että pitää olla epic, kun on viimeinen vihollinen. Ja Horndrilli laulaa. Kyllä. Näyttää hyvältä. Kyllä. Eilisen tyylisesti meneekö, en sano sitä E-sanaa kyllä kuitenkaan. Ainakaan vielä. Henkeä pidättelemme. Koko sali laulaa kohta. Kyllä. Siellä on viimeinen se vartija. Se on siinä, kyllä. Ei oo aika vielä. Aivan mahtavaa. No se on nyt aika. Yes. Siinä, ja nyt katsotaan mikä on lopullinen aika. Se oli pausella ehkä 10 sekuntia, että se pitää lisätä vielä siihen, mutta... Loppuuko se RTA nykyään tähän? Mä tiedän. Ainakin mun muistaakseni. Eikö mä luulen, että se menee tuonne PC? No meneekö se sinne? No mene sinne. No mene. Joka tapauksessa alle 2,5 tuntia menee kello. Jos sun BB on 2,5, niin kyllä mä sanoisin, että tää BB olisi. Joo, kyllä se näyttää. Että, nyt on tullut kyllä... Ai... Se on saattanut siis muuttua, kato. Mä en tiedä, mitä se menee. Ennen se oli tähän, että ennen se oli... Niin, en minäkään ihan sitä muistanut. No, mutta joka tapauksessa. Katsotaan, mikä on pelikello. Se näkyy tässä nyt Hall of Famessa. No, tähän se olisi viimeistään tullut se aika. Niin, tähän se olisi viimeistään. Siinä! Poison Ground! Ja sitten tietenkin A1. A2. Eikä unohdeta meidän ikihanaa Aurora Beam -magneettia, eli Duksi. Dux! Normal Flying. Level 5. Kiitos, Dux. Kyllä. Ei olisi pärjätty ilman. 2-2-2. Aika hyvä. Siis huhhuh. Hyvä aika. Aika hyvä. Hyvä. Ekalla. Ekalla meni Gary Motherfucking Oak. Eikä siinä mitään. Hei, kiitos. Kiitos Makiakinnas, kun sain olla tässä kyllä. Sohvalla. Kiitos kommentaattoreille. Oli kyllä, täytyy sanoa, että oli kyllä siis... Lapsuuden huipentuma. Siis tämä niinku, aika vaan lensi niinku, tämä runiaika. Mä unohdin aivan täysin, että mä oon niinku, täällä pelimaratonissa ja että mä oon valvonnut koko erillisen melkein. Siis jos ei olisi tullut pientä pizza-häiriötä, niin sitten mä olisin kanssa ollut niinku, ihan alusta loppuun, ihan että missä mä oon. Mutta oikeesti... Toivottavasti nautitte, oli tosiaan suuri kunnia saada tässä höpätellä samalla. Nämä on kuitenkin itse aika paljon speedruneja katsellut justiinsa, että kyllä tämä nyt siis, tämä oli speedruni kyllä. Tämä oli todella. Ihan selvästi, että vaikka ei mukaan ollut niitä parhaimpia strättejä, niin silti. Erittäin hyvä maratonruni kyllä, alle 2,5 tuntia. Siis tehkää perässä yksinkertaisesti, ei ihan heti lähe. Seuraavaksi meillähän onkin ahtijahtia. Kyllä. Joo. Seuraavana. Ja meitsi joutuu käydä veskissä. Niin sä et saa vapautusta vielä, se pitää vielä pelata sitten. Kyllä, sekin vielä. No niin, mutta hei, kiitoksia. Mennään takaisin studioon. Kiitoksia.